Oikein hyvää helmikuista pakkasiltaa, hyvät ystävät, ja sydämellisesti tervetuloa tähän iltaan, missä on tarkoitus puhua musiikista ja parantaa vähän maailmaa. Jos me alettaisiin nyt keskustelemaan hyvin laajasti kulttuurista, arkkitehtuuri, teatteri, musiikki, elokuvat, runous, kaikki mahdollinen, niin tästä tulisi aivan valtavan laaja juttu. Mutta jos me valitaan sieltä yksi sektori vain, puhutaan vain musiikista, niin yhtäkkiä huomaakin, että se on aivan yhtä laaja, käsittämättömän suuri alue. Hieman niin kuin olisi ääretön toisen äärettömän sisässä. Mutta sillä mennään. Löysin Ray Charlesin tekstiä yhdestä sanomalehtipätkästä, niin luen teille tästä ääneen. Ray Charles sanoi näin. Synnyin musiikin kanssa. Musiikki oli yksi osani, kuten kylkiluut, munuaiset, maksa, sydän, vereni. Se on voima, joka on ollut sisälläni aivan alusta saakka. Se on ollut minulle välttämättömyys, kuten ruoka tai vesi. Näin sanoi Ray Charles. Minä itse ajattelen, että olen hyvin pieni muusikko ja mulle musiikki on kuin syvä kaivo, jossa on paljon kaivon renkaita. Ja yksi näistä kaivon renkaista on sitten niin kuin maan päällä, se viimeinen kaivonrengas. Ja nyt kun mä olen lapsesta asti käynyt soittotunneilla ja orkesterissa ja sitten soittanut 35 vuotta työkseni, niin nyt tuntuu sitten, että kaiken tämän tiedon kun yhdistää, niin mulla on niin kuin mahdollisuus kurkistaa sitten sinne tolkuttoman syvään kaivoon näillä tiedoilla ja nähdä sitten, että miten iso asia musiikki on. Mutta tänä iltana täällä tämmöisessä riittäväisäisen kymppitonnin laatikoissa on nyt sitten ihmisiä, jotka ovat tipahtaneet tuonne musiikkikaivoon ja haluan teille lyhyesti heitä esitelläkin. Meillä on täällä Jaakko Kuusisto, kaikkien tuntema viulisti, kapellimestari, säveltäjä. Ja Jaakosta täytyy sanoa, että sosiaalisessa mediassa niidenkin ihmisten kanssa, jotka ovat koko ajan kaikesta eri mieltä. Ja se on jotenkin valtavan hienoa, kun Jaakko jaksaa keskustella ja sillä lailla nostaa semmoisen suomalaisen keskustelukulttuurin taso. Sitten täällä on aivan tuosta naapurista hyvä ystäväni, legendaarinen saksofonisti Jukka Perko. Ja taas kun Jukkaa mietin, niin aina kun on joku keskustelurinki ja sitten Jukka puhuu siellä, niin sitten kaikki muut alkaa niin kuin vaan nyökyttelemään ja kukaan ei ole ikinä eri mieltä. Ja sitten olen miettinyt, että onko Jukka aina oikeassa vai onko se jotenkin niin lumovoimainen hahmo, että kaikki nyökyttelee. Tervetuloa Jukkakin. Sitten meillä on täällä Minna-Maria Pesonen. Hän on Itä-Helsingin musiikkiopiston rehtori. Ja Minna ja hänen kollegat on niitä huikeita pioneereja, jotka on pystyneet yhdistämään, että peruskoulu ja musiikkiopisto on samoissa tiloissa samaan aikaan. Ja lapsilla on tuplat enemmän koulutettuja aikuisia ja niin edelleen. Käsittämättömän hienoa työtä, mutta puhutaan siitä myöhemmin. Sitten meillä on täällä Kaisa Rönkkö, musiikin voimanainen. Hei Kaisa. Mulla oli ilo olla yhtä aikaa puolustusvoimissa töissä, kun Kaisa oli kaikkien Suomen sotilassoittokuntien tällainen superintendent, joka muokkasi tätä isoa taloa ylikapellimestarin rinnalla niin kuin moderniin asetukseen. Ja sitten hän siirtyi Kansallisoopperan suureen karuselliin orkesteripäälliköksi ja sieltä sitten Music Finlandin toiminnanjohtajaksi. Tervetuloa Kaisakin. Ja sitten meillä on täällä Ahti Vänttinen, Muusikkojen liiton puheenjohtaja ja ajattelija. Ja hän on mies, joka on kymmeniä vuosia pitänyt muusikkojen puolta aivan älyttömän hienosti.
Ja just se, että vaikka keskusteltu vaikeista asioista ja rahasta ja lakipykälistä ja milloin mistäkin, hän aina on joka paikkaan säilyttänyt hyvät keskusteluvälit ja semmoinen 10 vuosien hyöty koko Suomen suurelle muusikkokunnalle. Et sydämellisesti tervetuloa kaikki tähän meidän iltaan. Ja haluaisin kysyä teiltä, että kertokaa jokainen tähän alkuun jotakin, että mitä musiikki on teille, mitä musiikki merkitsee. Voiko Jaakko vaikka aloittaa siitä? No joo, kiitoksia ja iltaa tosiaan kaikille. Toi on tavallaan helppo kysymys. Tavallaan, niin kuin tuossa aiemmin jo viittasit, niin menee heti aika laajaksi, kun rupeaa miettimään, että mitä musiikki itselleen on. Lyhyt vastaus olisi varmaan se, että hyvin paljon kaikenlaista, mutta jos pikkasen täsmennän, niin tietenkin se on työ ja sitäkin monessa merkityksessä. Se on myös hupi monilla eri tavoilla vapaa-aikana rentoutumiseen tai sitten niin kuin oman soittamisen tai tekemisen kautta joskus ihan niin kuin hauskanpidonkin merkeissä, eikä aina niin ikään kuin työlakki päässä. Mutta on se myös elämäntapa, että se niin kuin omalla tavallaan värittää, sävyttää ja rytmittää oikeastaan kaikkea, mitä tässä tulee tehtyä. Ja sen lisäksi noin niin kuin yleismaailmallisesti, niin mä pidän musiikkia sinänsä yhtenä niistä ihmiskunnan niin kuin isoista saavutuksista, ehkä jonkun sortin ihmeenä jopa, että me on onnistuttu kesyttämään nämä värähtelyt sellaiseksi rakenteiksi, joita ne tänäkin päivänä ovat ja ovat olleet jo pitkän aikaa. Että yksi asia, mistä ihmiskunta voi onnitella itseään, näin ajattelen. Kiitos. Mites Ahti? Mitä tulee mieleen? Joo, iltaa. Kiitos, että pääsin mukaan. Se oli sen verran ilmat pihalle puhaltava puheenvuoro Jaakolta, että ei kauheasti nyt jää tuossa sanottavaa, mutta kyllä nyt täytyy henkilökohtaisella tasolla sanoa, että jos minun niin kuin henkilökohtaisesta yhtälöstä ottaisi musiikin pois, niin ei oikein osaa kuvitella, mitä sinne sitten jäisi. Siinä menisi työ ja harrastus ja aika iso osa sitä niin kuin elämän sisältöä ja ehkä suorastaan sitä elämän kaarta. Tämä ehkä pitäisi joskus kokeilla, en tiedä, tuollaista deprivaatiota, ja sittenhän se näkisi, että mitä siitä seuraisi. Ei välttämättä mitään kovin suuremmasta kuitenkaan. No, miehet ensiksi vaikka heikoille jäille. Mitäs Jukka? Joo, tämä on hyvä, tämä kapenee tavallaan, tämä mitä voi vastata, kun tulee hienoja luonnehdintoja tuolla muilta, mutta toki kaikille meille, jotka tässä keskustelussa, musiikki on sitä työtä tietenkin, mutta mä katson, että ihmisen elämässä on ehkä kaikki mitä se tekee, on jaettavissa niin kuin kahtia, on niin kuin välttämättömyydet, eli pitää saada ruokaa ja lämpöä ja katto pään päälle, ja se tulee meillä, jotka ollaan musiikkialalla töissä, niin se tulee sieltä musiikista. Mutta sitten sen lisäksi, että saadaan, maailmasta tulee kolmiulotteinen ja tulee tuoksut ja värit ja kaikille aisteille nautittavaa, niin tulee tämmöinen ikään kuin lahjan elementti ja musiikki edustaa semmoista lahjan elementtiä, mikä ei näyttäydy kauhean välttämättömänä, mutta että eikä sitä välttämättä edes ala heti kaipaamaan, jos se otetaan pois, mutta kun kuluu vähän aikaa, niin me ollaan pelkästään näiden välttämättömyyksien kanssa tekemisissä, niin elämästä häipyy paljon muutakin. Et musiikki on tuonut oman elämään ja on saanut sitten muusikkona tuoda muiden ihmisten elämään sitä lahjaa ja välittää sitä lahjaa eteenpäin. Ja sitä kautta liittyy itseään paljon isompaan kokonaisuuteen. Et mulle se on myöskin sitä, että voi olla itseään paljon isomman kokonaisuuden kanssa tekemisissä. Kiitos Jukka. Mites Minna-Maria ja sen jälkeen Kaisa sitten? No niin, kylläpä tässä nyt tuli jo sanottu oikeastaan kaikki ne asiat, mitä itsellekin musiikki merkitsee.
Ehkä mä lisään näihin kaikkiin vielä semmoisen, mikä nyt tietysti oman työn kautta musiikin merkityksestä on, niin se, että saa olla koko ajan itse siinä ikkunassa ja siinä yhteisössä mukana, missä on ikään kuin katsomassa sitä, että miten musiikki kasvattaa lapsia ja nuoria koko ajan omaksi itsekseen. Ja miten se sitten näkyy hetken päästä, että aina kun saa seurata vähän pidemmän askeleen, askeltamisen vuosien saatossa sinne, mihin ne nuoret sitten itse kukin menee sen musiikkitaitonsa kanssa, niin se on arvokasta. Mä ehkä määrittelen myös musiikin merkityksen arvoksi ja sillä tavalla, että meille se tarkoittaa kaikille jollakin tavalla sitä työtä ja toimeentuloa ja elämäntapaa. Ja itse koen, että oi kun saisi joskus lisää vielä harrastaa itse sitä musiikkia, ehkä jonain päivänä. Harrastaminen on tärkeää. Joo, mukavaa iltaa kaikille. Ja mä nyt sitten viimeisenä otan tämmöisen käytännönläheisen näkökulman, kun ei muuta jäänyt. Mulle musiikki on elämän kehystä ja se liittyy kaikkiin elämän merkkihetkiin, käännekohtiin, suuriin tunteisiin, siihen elämänkaareen, niin kuin Ahtikin mainitsi. Ja jos tämän vie niin kuin yhteiskunnan tasolle, niin mä näen, että kun musiikki sisältää elementtejä, jotka vaikuttaa niin kuin ihmiskunnalle yhteisiin perustunteisiin, niin se on semmoinen yhteiskunnan läpäisevä voima. Ja se luo yhteisöllisyyttä ja ehkä se läpivalaisu ja se semmoinen voimakkuus tulee myös siinä. Susanna Välimäki, tutkija, on käyttänyt musiikista, lähinnä musiikin synkronoinnista, mun mielestä hirveän osuvaa termiä, viattomuuden harha, joka tarkoittaa sitä, että musiikin voima on niin suuri ja sitä on kaikkialla, että me emme aina edes tiedosta, miten se meihin vaikuttaa. Ja se tekee siitä niin itsestäänselvän, että joskus, vaikkapa nyt päättäjille viestiessä, niin täytyy oikein niin kuin muistuttaa, että mihin kaikkeen se vaikuttaa ja missä kaikkialla sitä on. Se on koko yhteiskunnan läpäisevä voima, on vastaukseni. Kiitoksia. Hienoja vastauksia. Toi jäi mieleen, mitä Kaisa tuossa sanoi, että mä en ole tietenkään tiedemies, vaan tällä lailla maallikkopohjalta mietin näitä, mutta mä oon jostain kuullut, että itse asiassa semmoinenkin asia on totta, että tällä hetkellä ei edes tiedetä maailmassa ihan tarkkaan, mitä musiikki on. Koska esimerkiksi on vaikka autistisia lapsia, jotka oppii musiikin kautta asioita, joita ei saada muuten sitä informaatiota menemään perille, mutta sitten se toimiikin musiikin kautta ja niin edelleen ja niin edelleen. Et se on semmoinen aika suuri mysteeri. No, tässä oltiin hetki, jos musiikki on iso puu, niin pyörittiin täällä juuressa ja sitten voitaisiin niin kuin vähän hyppiä musiikkipuun oksilla asiasta toiseen ja käydä edes muutamalla oksalla niistä tuhansista ja tuhansista oksista. Ja sellaisella ajatuksella haluaisin lähteä menemään eteenpäin, että hyvin usein huomaan miettiväni niin kuin vanha musiikki, uusi musiikki. Että jos joku vaikka Schubertin liideistä tekee 780 hyvin tasokkaan levytyksen tänne maapallolle, niin mikä sen merkitys on, ja jos sitä vertaa vaikka johonkin Jimmy Tenor-tyyppiseen hahmoon, jolta tulee nyt uusi kappale, ja säveltäjä ei itsekään tiedä vielä, minkälainen tästä tuli, ja nyt vaan tämmöinen tehtiin. Ja niin kuin näiden suhteesta, uuden ja vanhan musiikin suhteesta ja niiden merkityksestä olisi kiva jutella. Rohkenen, kun mä pyytää, että Jaakko vaikka avaisi tätä ja sitten jatkaisiko Jukka siitä ja sitten me muut siihen sitten. Joo, mielenkiintoinen aihe. Tämä on tietysti totta, että meillä on hyvin paljon musiikkia, joka on jo sen verran ehtinyt ikääntyä ja sen verran suosituksi muodostunut sukupolvelta toiselle, että levytyksiäkin on hyvinkin saattanut kertyä satoja. Se, että miten tämä suhteutetaan sitten niin kuin kokonaan uuden musiikin luomiseen, uuteen tuotantoon ja sellaiseen, niin
se ehkä mä katson sitä sillä tavalla, että niin kuin molempia tarvitaan, tietenkin uutta tarvitaan aina, jos ei ole uutta riittävästi, riittävän tasokasta ja riittävän leveällä rintamalla, niin taidemuoto lakkaa kehittymästä tai ainakin on uhka siihen, että näin käy. Toisaalta sitten tämä näiden vanhojen merkkiteosten tuominen uudestaan ja uudestaan, no se, että niitä tuodaan konsertteihin uudestaan, niin se on aika selvä asia, että teos, joka on pelkästään partituurina olemassa, niin se on vähän kuin taulu, joka ei ole missään näytillä. Se ei ole silloin ikään kuin livenä koettavissa ja se ei ole hyvä asia. Ja tämä levyttäminenkin, niin mä itse asiassa kuitenkin niin kuin, puolustan jopa sitä 700 ja kuinka monessa nyt olikaan, mitä sanoit tuossa, että niitä Schuberteja saatais olla. Ja mä puolustan sitä sen takia, että tietenkin se on omanlaistaan niin kuin kulttuurillista dokumentaatiota siitä, että miten se musiikki on ymmärretty kenenkin toimesta milläkin aikakaudella. Ja siinä tapahtuu aika isoja siirtymiä, jos ajatellaan vaikka sitä, mitä me niin kuin tiedetään ihan niin kuin tutkimuksen kautta vanhasta musiikista, tässä niin kuin meidän kontekstissa vanhasta musiikissa, 1600-luvulta sanotaanko vaikka eteenpäin, ja näin ajatellaan barokin mestareita, sitä ajatellaan vaikka Beethovenia ja niin poispäin, niin se tietoisuus siitä, että niin kuin mikä se toimintaympäristö, minkälaisia ne soittimet, mikä se esityskäytäntö on ollut, niin se on lisääntynyt viime vuosikymmeninä voimakkaasti. Ja se on ruvennut tuottamaan sitten aivan uudenlaisia lähestymistapoja, eikä kuin meidän näkökulmasta uudenlaisia, mutta ne on luultavasti läheistä sukua sille, mitä oli joskus kauan sitten, ja nyt niitä on saatu dokumentoitua sitten levylle. Kuka tahansa voi käydä kirjastosta tai jostain kaivamassa, että miten vaikka Bachin viulukonserttoja soitettiin 1950-luvulla levylle, ja miten niitä soitetaan keskimäärin tänä päivänä. Valtava muutos. Ja se ei tarkoita sitä, että ne 50-luvun levytykset olisi sinänsä esityksinä huonoina, mutta estetiikka on kokenut valtavan muutoksen. Ja se on hyvä kehitystä, ja vaikka mä en ole itse mikään barokkispesialisti ollenkaan esimerkiksi, niin kuitenkin mun täytyy sanoa, että se tieto, mitä näistä teoksista ja esityskäytännöistä on kertynyt, niin kyllä se on niin kuin omaankin lähestymistapaani ja ymmärrykseen niistä teoksista, niin se on vaikuttanut voimakkaasti. Että näin mä ajattelen siitä niin kuin vanhan ja olemassa olevan dokumentoinnista. Ja uusi tuotanto on sitten, meillä on Suomessa onneksi aika hyvä tilanne sen suhteen, että uutta musiikkia syntyy paljon, sitä tuetaan, ja se onneksi myös kiitettävän usein pääsee levylle tänäkin päivänä. Sillä puolella on rakenteet muuttunut aika voimakkaasti, mutta näköjään levytyksiä edelleen pystytään tekemään, ja se on hieno asia. Jukka, tuleeko sulle jotain tästä mieleen? Joo, Jaakko, tuossa tyhjentelee noita pajatsoja aika niin kuin tolle etu- ja takareissuun yhtä aikaa. Mä koitan mennä tälleen niin kuin vaikka vähän eri tavalla lähestyä tätä. Tässä oli paljon hienoja näkökulmia. Toistan itseäni itse asiassa, mitä mä sanoin, mitä musiikki merkitsee, niin lähden niin kuin lähestymään tätä vanhan ja uuden musiikin suhdetta samasta näkökulmasta. Eli siinä ollaan liittymässä itseä isompaan kokonaisuuteen. Ja sitä, että soitetaan jotain vanhaa teosta, oli se satoja vuosia tai kymmeniä vuosia tai muutamia vuosia vanha, niin se on ikään kuin aina koeponnistus siitä, että resonoiko tämä vielä meidän ajassa. Ja ei niitä merkkiteoksia turhaan soiteta, että kyllä se tarkoittaa, että ne jollakin tavalla on vielä kurantteja, ne resonoi myöskin meille, ja niiden kautta koemme yhteisöllisyyttä, niiden takia kokoonnumme yhteen kokemaan suuremmoista värähtelyä ilmassa. Ja sitten taas uuden musiikin säveltämisen, esittämisen kautta jokainen tekijä
ikään kuin kutoo verkkoa, musiikin verkkoa niin kuin tähän päivään. Et nyt tuli tämmöinen osa ja nähtäväksi jää sitten, mitä siitä soitetaan niin kuin 100 vuoden päästä tai myöhemmin. Me voimme vain arvailla sitä. Itse asiassa just meikäläisen ikäiset tyypit aina tuppaa tietämään hirveän hyvin sen, että tätä muuten ei sitten kyllä enää 100 vuoden päästä kuuntele kukaan. Meille jää usein tämmöisen päivittelijän rooli tämän uusimman musiikin kanssa. Mikä siinä, kuka sitten päivittelee, jos ei keski-ikäinen äijä. Mutta näillä on niin kuin oma funktionsa, vaikka ne toteuttaisi sitä samaa tehtävää liittyä itseään isompaan kokonaisuuteen. Tätä pitää välillä kyllä muistutella nykyajan tekijöille, että on kysymys isommasta asiasta kuin siitä omasta itsestä ja omasta urasta, vaikka sitten olisi kuinka nerokas ja kuinka omintakeinen tekijä. Mutta se on hyvä, että kurkotetaan ja välillä osuu ja välillä uppoaa. Tulee mieleen, että miten mulla lähtee sydämestä, että jos haluaa pitää puheenvuoron vanhan musiikin puolesta, niin mulla aina lähtee sitä kautta se, että voisi kuvitella semmoisen niin kuin ajan siivilän, että aina kun sävelletään uusi biisi, niin sehän niin kuin jää heti ajan siivilään kiinni. Ja jos se on niin kuin huono, niin sittenhän sitä ei kukaan soita enää ensi viikolla eikä ensi vuonna. Ja siinä mielessähän me ei tällä hetkellä kuulla varmaan ollenkaan sitä huonoa musiikkia, mikä on joskus Beethovenin ja Mozartin aikaan sävelletty, koska ne on jäänyt ja ne Jaako mainitsemat partituurit, ne on laatikoissa ja ne on homehtunut ja hävinnyt. Ja sieltä on ajan siivillä läpi tullut sitten niin kuin helmiä ja siinä mielessä on niin kuin valtava hyvä syy soittaa. Ja nythän meillä on taas sitten muutaman 10 vuotta vanhoja ajan siivillä läpi tulleita Beatleseitä sun muita ja sehän on niin kuin tosi mielenkiintoinen kysymys, että mitä ihmeen musiikkia sitten tämän päivän, puhutaan mistä genrestä vaan, niin mitkä näistä on, jotka soi vuoden päästä, mitkä soi 30 vuoden päästä. Ja se on, mä en tiedä, aika vaikeakin niin kuin arvata. Ja sitten niin kuin samaan syssyyn voisi sanoa sellainen niin kuin uuden musiikin luominen, että jos otetaan mikä bändi vaan, jonka keskeisenä on uusi musiikki, vaikka mulle rakas Umo, minkä asia on seurannut läheltä, että koko ajan lyödään niin kuin nyrkkiä tulevaisuuden seinän läpi ja yritetään kurkistaa sinne eteenpäin, niin sekin on jotenkin niin kuin valtavan tärkeää. Mutta Kaisa ja Minna-Maria. Joo, kiitos. Mä ehkä tuosta Jukan puheenvuorosta tuli mieleen jälleen tämmöinen kauhean käytännönläheinen näkökulma, että mun siis oma siis todellinen niin kuin lempiaihe ja semmoinen intohimo on nimenomaan musiikin rooli niin kuin henkisen kriisin kestävyyden rakentajana, miten se vaikuttaa meidän niin kuin jaksamiseen ja tästäkin tilanteessa, missä nyt ollaan. Ja mä jotenkin näen, että se yksi syy on se semmoinen niin kuin historiallinen jatkuvuus, se, että se on osa meidän kulttuuriperintöä. Tavallaan me tarvitaan sitä perintöä, jotta me tiedetään, että meitä ennen on ollut joku. Ja sitten tavallaan se uuden musiikin ja uusien tulkintojen syntyminen, niin me tarvitaan myös sitä, koska se luo niin kuin tunnetta siitä jatkuvuudesta. Ja mä näen sen kaaren hirveän tärkeänä. Ja ehkä tuohon, Lassi, mitä sanoit tuossa, että mitkä kappaleet soisitte 30 vuoden päästä, niin tässä jälleen palaan siihen jotenkin yhteiskunnallisiin niin kuin tämmöisiin universaaleihin tunteisiin ja siihen, että mehän palataan hirvittävän usein niihin teoksiin, joilla on meille joku merkitys, joka liittyy johonkin tiettyyn hetkeen. Et näin on huomattu nyt pandemia-aikana, palataan niihin kappaleisiin. Kohta todennäköisesti syntyy korona-ajan reflektoimaa musiikkia. Sitten taas, joka lisää sitä historiallista jatkuvoa ja tuohon, niin kuin Jukka vielä sanoi, niin jotenkin tuosta päivittämisestä, niin tuomaan tämmöisen yhden esimerkin, että se myös mun mielestä niin kuin tarjoaa niin kuin todella hienon tavan päivittää tämmöisiä niin kuin myös kansallisia ikoneita. Siis tuon palasi tässä esille teidän aivan mahtavan rauhanajan marssit aikanaan, jossa todella hienosti päivitettiin näitä ikoneita niin kuin rauhan aikaan sopivaksi, mutta että tällainen jatkuvuuden ja henkisen kriisin kestävyyden näkökulma tähän käytännönläheisesti väliin. Minna-Maria. Mä kerkesin jo mikrofoni pois. Joo, tämä kriisin kestävyys on ehkä semmoinen, mihin voin helposti tarttua täältä taas täältä musiikkikasvatuksen näkökulmasta, että tuolla kun temmelletään normaalioloissa tietysti livenä näiden lasten ja nuorten kanssa, niin siellähän sitä uuden luomista tapahtuu päivittäin. Ja meidän
niin kuin musiikkipöytä kentällä onkin iso tehtävä siinä, että me pystytään antamaan nyt mahdollisuuksia myös siihen sävellyksen opiskeluun ja sitä kautta sitten mahdollisesti niiden hienojen uusien teosten luomiseen, mitkä jäävät sitten elämään ja näin poispäin. Mutta se, mitä olin sanomassa alun perin tässä jo sormia heiluttelin, niin on just se, että tavallaan tämmöinen se luovuus ja inspiraatio, mikä siellä lapsissa ja nuorissa on, niin kyllähän se on semmoinen, mikä pitää valjastaa. Ja sitä ollaan tehty varsin hyvin erilaisin keinoin. Muistan jo 90-luvulla Musiikanovan yhteydessä, niin oli tämmöinen junior-osasto siellä ennen Musiikanovaa. Ja tavallaan nostettiin sitä sävellyksen niin kuin pientenkin lasten osalta säveltämisen niin kuin tekemistä esille oikeasti sinne. Niin kuin, että nämä on ihan aitoja ja oikeita teoksia, mitä ne lapset tekee. Ja nykyään sitten kuuleminä sävellän on yksi ihan valtavan upea juttu, mikä onneksi siellä menee koko ajan eteenpäin ja on kansainvälistä yhteistyötä myöskin. Et lapset ja nuoret pitää nostaa myöskin tekemisiin näiden isojen juttujen kanssa. Et vielä kun niitä äänitteitäkin ruvetaan tekemään heidän teoksista lisää, niin aika hyvä. Mutta kuten sanottu, niin siellä tehdään koko ajan. Lapset ja nuoret kyllä osaa tämän uuden luomisen taidon. Hei. Kiitoksia. Niin kuin huomaatte, niin mä oon otettu tänne pari persoonaa lisää tähän, kun A-studiossa tulee vieraita lisää. Paavilaisen Antti ja Tuure Koski. Ja voitaisiin hypätä ehkä niin kuin semmoiselle tänä vuonna kasvaneelle musiikkioksalle, joka on koronaoksa. Ja yritetään, ettei olla siinä koko iltaa, mutta olisi se niin kuin tyhmää ohittaakaan se oksa. Ja ennen kuin mennään aiheeseen, niin mä haluan ehdottomasti esitellä Paavilaisen Antin. Paavilaisen Antti on mun pitkäaikainen bändikaveri, bändijohtaja, ja puhutaan Jean S-orkesterista. Ja se oli aika käsittämätön temppu sitten, kun se lähti lentoon. Et se oli Suomen suurin sirkus musiikkipuolella. Kaksi linja-autoa meni ympäri Suomea päivästä toiseen peräkkäin. Toisessa bussissa tekniikka, joka purki ja kasasi lavoja, ja toisessa bussissa vähän eri aikataululla muusikot. Ja vietiin valtava määrä hyvinvointia ympäri Suomeen. Sen työllistävä vaikutus oli aivan tolkuton. Me oltiin aika polleita poikaa muun muassa Cinderellalla, kun mentiin laivalle sinne ja sitten baarimikot kertoi, että meillä on täällä nyt tänään tuplamiehitys, kun te tulitte tänne. Niin siitä jo pystyi kuvittelemaan, että mikä oli sen työllistävä vaikutus. Tai sitten ne kaikki tanssilavat tuolla ympäri Suomea, loputtomat määrät järjestysmiehiä ja makkaranmyyjiä ja lehtijuttuja ja kaikkea. Ja kiitos Antti valtavan hienosta ajasta ja Kärkkäisen Timon kanssa hienosti liidasitte Suomen suurinta sirkusta ja siitä on paljon hyviä muistoja. Ja sitten meillä on, nyt lyhyemmin esittelen, Tuure Koski, basisti, tässä toisena miehenä. Ja voitaisiko, oliko tarpeeksi lyhyt esittely? Voitais mennä tätä keskustelua sillä tavalla, että olisi ehkä kiva, jos niin kuin Antti vaikka kertoisi, että miten korona iski Antin musiikkibisnekseen ja kaikkeen tähän. Ja sen jälkeen, jos jatkettaisiin niin, että saataisiin Ahdilta näkemys, niin kuin Muusikkojen liitto on varmaan ollut tämän kriisin keskipisteessä. Ja sitten suodaan itsellemme tietysti se, että tuodaan niitä murheita tässä jonkun aikaa esiin, mutta sitten olisi kyllä hieno, jos päästä sillä lailla, että keksitäänkö me jotain malleja, mitkä voisivat olla niin kuin hyviä tulevaisuudessa. Ja tietysti pitää myöntää itselle, että puhutaan ihan tolkuttoman vaikeasta aiheesta, mutta Antti, ole hyvä, ja sitten Ahti, ja sitten me kaikki. No niin, hyvää iltaa vaan kaikille, ja kiitoksia tähän asti keskustelusta, erittäin mielenkiintoista, ja erittäin osaavia ja aikuisia kypsiä näkemyksiä siitä, että mitä kaikkea musiikki voi olla, ja mitä on ollut vanha ja uusia, ja niin edelleen. No sitten itse aiheeseen. Mä olen yksi niistä esimerkkeistä, joita on useita kymmeniä tuhansia tässä maassa tällä hetkellä.
Eli kaikki meni maaliskuussa ja käytännössä tarkoittaa siis sitä, että teatterissa olisi pitänyt tehdä itse näytöksiä 30 tai 30 kesällä, mikä oli niin kuin se työllistävä 1/3 vuodesta. Ja sitten toinen teatteri Brokkis, missä olin kapellimestarina, niin se oli ja meni. Ja sitten erään teatterin tuleva musikaali oli ja meni, eli käytännössä niin kuin koko vuoden työt meni siinä. Ja sitten sen lisäksi molemmilla bändeillä oli noin kymmenkunta keikkaa sovittuna, ja ne oli ja meni. Ja sitten ehkä kaikkein surkeinta tässä tilanteessa on tietysti se, että on aikoinaan perustanut yrityksen, jossa itse on toiminut ja myöskin vaimo on toiminut, ja vaimolla on tasan sama tilanne työrintamalla, että voi sanoa, että kosketti meidän perhettä totaalisesti. Ja sitten taas toisaalta hyvä puoli on se, että joskus tuli käytyä koulua ja vaikka itse ei olisi jaksanut, niin sekä äiti että kaverit patisti, että hoidaan nyt ne paperit sieltä akatemiasta. Ja sitten kun tuli hoidettua, niin nyt on sitten onnistunut työllistymään taas tuolla ihan koulumaailmassa, mikä on erittäin mukavaa ja mielenkiintoista pitkästä aikaa. Mutta siinä noin pähkinänkuoressa, mikä tilanne on nyt. Kiitoksia, Antti. Kerro Ahti meille vähän, miten niin kuin Muusikkojen liitto kaiken keskipisteessä ja kaikkea, mitä sulle tulee tästä mieleen? No joo, kiitos. Emme tietenkään keskipisteessä silleen olla sen, kyllä on nämä ihmiset, joita Antti tässä niin kuin kuvaili esimerkkinä, jotka on siinä oikeasti siinä keskipisteessä. Silloin viime maaliskuussa, se taas oli jo maaliskuuta, kun ministeri Kosonen soitti mulle ja kysyi näiden freelancereiden tilannetta ja menetyksiä. Ja sen jälkeen me on kyllä pidetty sitten noi päättäjät, ministerit ja ministeriöt ajan tasalla siitä tilanteesta. Ja Kaisa on tuolla Music Finlandissa tehnyt tosi ison duunin siinä. Ne menetykset oli viime vuonna näiden freelancereiden, no laajasti ymmärrettynä, musiikin esittäjien osalta jo 80 miljoonaa suunnilleen, ja silloin puhutaan siitä tulonmuodostuksesta, niin kuin niistä liiksoista, sillä siitä rahasta, mille pitäisi ihmisten elää. Et siis puhutaan ihan eri asiasta kuin silloin, kun puhutaan esimerkiksi liikevaihdosta yrityksissä. Ja musiikkialan menetykset koko tasolla oli siis paljon isommat vielä. Mutta se, mikä tässä on niin kuin hiertänyt varmaan sitten ehkä nyt eniten täältä päin katsottuna, on se, että kun tässä on yhtäältä nämä rajoitukset ja sitten ajatus siitä, että jos on rajoituksia, toiminta estyy, liiketoiminta ja elinkeinotoiminta estyy, niin sitten pitäisi olla kompensaatiota julkisen vallan puolelta. Niin tämä logiikka ei niin kuin Suomessa oikein toimi. Että jossain niin kuin meitä edistyneemmissä sivistysvaltioissa se toimii se logiikka. Että jos jotain kielletään tai estetään, niin sitten siitä tulee kompensaatio. Se on niin kuin ihan automaattinen juttu. Meillä se ei taida olla nyt ihan näin. Ja siitä tulee semmoista epäoikeudenmukaisuuden kokemusta, joka on ihan oikeutettu, että siellä on baarit, siellä toimii auki ja karaoket ja DJ toimii siellä, mutta sitten kun otetaan kitara esille, niin sitten se homma muuttuu kielletyksi. Että esimerkkinä vaikka tuossa meillä on näitä klubeja, tuo Geilivela Tampere, vaikka se yritti nyt tuossa tällä viikolla avata jossain rajatetussa kapasiteettitasossa, että vähän voitaisiin jotain keikkoja siellä harjoitella, että pääsisikö tästä lähestymään sitä normaalia tilannetta joskus. Ja käytiin sitten viranomaisten kanssa sitä dialogia, että poliisi linjasi, että ei ole kyse yleisötilaisuuksista, vaan ravintolatoiminnasta, ja voidaan siis siltä osin avata. Ja avi sitten taas sanoi, että he ei ota kantaa tähän asiaan, mutta he kehottaa luopumaan tästä avaamisesta. Sitten me yritettiin tivata, että onko tämä nyt kielto vai suositus, niin sieltä vaan todettiin, että noudattakaa määräyksiä, mutta ei kuitenkaan pystytä sanoa, että koskeeko tämä määräys tätä toimintaa vai ei. Ja se sanottiin vain, että poliisi keskeyttää tarvittaessa määräysten vastaisen toiminnan, mutta nyt poliisi on kuitenkin sanonut, että ei näin tapahtuisi. Että tämä on todella niin sekavaa ja turhauttavaa, ja kenenkään terveyttä ei kukaan halua vaarantaa, mutta jollakin tavalla ja jollakin aikataululla pitäisi päästä kohti sellaista niin kuin normaalia tai sanotaan edes jollakin tavalla toimivaa systeemiä. Ei välttämättä niin kuin 0-100 heti, mutta pikemminkin sillä, että hallituissa oloissa katsottaisiin, millaisella toimintatavalla voisi päästä alkuun. Ja sitten tämä kompensaatiopuoli, se toinen puoli asiassa, niin siinä on niin kuin se ollut se haaste, että nämä yritystuet, joita sieltä on kyllä jonkun verran tullutkin, niin
ne on suuntautunut erilaiseen kehitystyöhön ja ne ei ole valuneet tänne sitten näille freelancereille esittäjille asti. Tämä on ollut vaikea asia saada päättäjiä ymmärtämään, vaikka tämä on tosi yksinkertainen asia, että jos yritykseen ruiskutetaan tukirahaa, niin sehän jää sinne yritykseen, ei kukaan niitä kenellekään sieltä lahjota, jos ei sitä toimintaa voida. Eli ei ole niitä keikkoja, jos sitä esiintymistoimintaa, niin ei se raha sitten valu sinne freelancereille. Et se on niinku se hankaluus ollut siinä. Mutta erilaisia apurahoja on jaettu, monet tahot. On myöskin Taiken apurahat ollut iso juttu tuossa, mutta kompensaatioiden määrä on niin ikään kuin vähäinen suhteessa niihin menetyksiin, että kyllä tässä niinku on iso odotus siitä, että joku semmoinen tuki, joka kohdistuisi just nimenomaan tähän porukkaan, joka on menettänyt kaikki nämä duunit, niin että se saataisiin nimenomaan sieltä valtiovallan suunnalta. Ja sitä tässä vielä kovasti yritetään ja toivotaan ja katsotaan nyt sitten, miten siinä käy. Mutta se on tässä, mä sanon vielä sen, vaikka tämä on pitkä puheenvuoro, mutta haaste on se myöskin, että yritetään tehdä yhteistyötä päättäjien kanssa, niin on vaikea niin kuin samaa niin kuin hengenvetoa haukkua niitä ihan maanrakoon, niitä samoja päättäjiä, vaan se on se, aika paljon tuolla somessa ja muuta, niin kuullaan kritiikkiä siitä, että ei niin kuin tehdä mitään, että miksei tämä niin kuin korjannut tämä juttu, mutta se on todella vaikea yhtälö se, että pitäisi yrittää se yhteistyöhenki säilyttää päättäjien kanssa, ja niin kauan kuin siinä on pientäkään toivoa, että se tuottaisi jotain tulosta. Täytyy nyt toivoa, että me vielä saataisiin jotain suoria tukia tuolta ministeriöiden suunnalta liikkeelle. Kiitos Jaakko ja Kaisa, mutta pohdin tähän väliin. Mulle täällä oli oikeastaan niin kuin pysäyttävä puheenvuoro tämä, että kun niin kuin tuetaan firmaa ja sitten se ei voikaan järjestää niitä keikkoja, niin se jää sinne firmaan eikä niin kuin valu alaspäin. Ja sitten mä oon miettinyt sellaista, että kun niin kuin tämmöisellä varallisuudella, sillähän tuppaa olemaan, niin kuin, että se aina pakkaantuu samoille ihmisille, niin sitten joudutaan arvioimaan, että mikä on niin kuin tärkeintä musiikkia tukea ja tulee jollakin lailla se musiikin tasokkuus, vaikka saa sitten, jos niin kuin muusikolla on nälkä, niin se on niin kuin aivan eri asia ja rahat loppu. Ja sitten toinen, mikä tulee siitä mieleen, että kun musiikki, niin kuin kaikki viestintä, että siinä on niin kuin lähettäjä ja vastaanottaja, niin jollekin se Ligetin moderni orkesterimusiikki on se, joka on tärkeää, ja toiselle se on taas niin kuin Meiju Suvas. Että sillä on sellaiset antennit itsellään, että minä tykkään Meiju Suvaksesta. Ja se on oikeasti silloin yhtä hyvää ja tärkeää musiikkia sille vastaanottajalle. Ja nyt muusikot tekee kumpaakin, ja sitten muusikoilla on rahat loppu. Se vaatisi päättäjiltä just, että pääsee hyppäämään irti siitä, että mikä on tärkeintä musiikkia. Ja ainakin tässä niin kuin korona-asiassa se pitäisi olla toisin. Mutta siis Jaakko ja Kaisa. Otapa Kaisa ensin. Sulla oli tassu siellä ylhäällä kauan ennen mua. Kiitos Jaakko. Pysäyttäkää mut sitten, kun mä oon puhunut liikaa. Mä ensin sanon näistä luvuista. Eli 2020 viime vuonna, niin nämä musiikkialan tulonmenetykset Suomessa oli noin 264 miljoonaa ja musiikkiviennin menetykset 27 miljoonaa. Ja nyt huomioitavaa on se, että tähän on laskettu niin kuin plussaksi kaikki saadut koronatuet. Alalle tuli yhteensä 28,5 miljoonaa euroa koronatukia, osa alan sisäistä rahaa. Mutta joka tapauksessa nettotappiot on 254 miljoonaa, joka on yli kolmannes alan kokonaisarvosta. Ja nyt jos katsotaan maaliskuun loppuun tätä tilannetta, lasketaan tämän tilanteen mukaisesti, niin ne tulonmenetykset olemaan 110 miljoonaa. Eli me puhutaan yhteensä siis lähes 400,000 miljoonasta. Tässä on kaikki saadut koronatuet mukana. No sitten tähän, että mikä musiikki on hyvä ja mikä ei. Mun mielestä kysymys on siitä, että musiikki on elinkeino. Ja se ongelma tässä vaikuttajaviestinnässä, me ollaan Music Finlandissa koottu koko ajan tätä tilannekuvaa ja viestitty siitä päättäjille, vastuuministeriöille, kansanedustajille hyvin laajalti, oltu valiokunnissa kuultavana, viestitty tästä kokonaiskuvasta ja myöskin toimenpideehdotuksista.
Meillä oli huhtikuussa musiikkialan järjestöillä selkeät toimenpideehdotukset, joista me on viestitty. Ja me on viestitty niistä myös niin kuin julkisesti. Se keskustelu, mitä käydään julkisesti televisiossa tai lehtien palstoilla tai Facebookissa, niin se on yksi asia. Se, mitä viestitään kabinetteihin, se on toinen asia. Siitä on mahdotonta antaa koko ajan ajantasasta tietoa, että mitä siellä puhutaan. Ja just ehkä toi, niin kun, mä luulen, että tämä edunvalvonta on niin kuin kulttuurialalla jokseenkin uusi käsite. Ja sitä on paljon niin kuin arvioitu, että eikö ala ole yhtenäinen. Mutta mun on pakko sanoa, että organisaatiot, niin kuin Kulta ry ja Tapahtumateollisuus ry, on tehnyt aivan valtavasti töitä tämän asian eteen. Mä olen Ahdin kanssa samoilla linjoilla, olen koko ajan yrittänyt pitää hyvin rakentavaa suhdetta sinne ministeriöihin, muistanut sen, että sen lisäksi, että meidän täytyy löytää ne tukimekanismit, jolla se raha valuu niille, jotka sitä rahaa oikeasti tarvitsevat, jotta me pystymme varmistamaan sen tulevaisuuden. On aivan selvää, että ei varmasti tule mitään sellaista tukimallia, jolla kaikki selviäisivät ehin kuivin jaloin tästä tilanteesta. Ja samaan aikaan meidän, jotka voimme sitä tehdä, niin kuin järjestöt, on myös katsottava tulevaisuuteen ja pyrittävä luomaan uudenlaisia malleja, miten tästä tilanteesta päästään yli. Mutta mä toivoisin Suomen hallitukselta paljon rohkeampaa luottamusta kulttuurialaan, tapahtumiin, siihen, että jo kesällä laitettiin paljon resursseja siihen, että ala on järjestänyt turvalliset tavat järjestää konsertteja. Niistä ei raportoitu tartuntaketjuja. Tiedän, että niissä jätevesitutkimuksissa huomattiin niin paljon koronaa, että kaikkea ei pystytty joulukuussakaan, kun perustasolla olevilla alueilla suljettiin konserttisaleja, niin ei pystytty näitä tartuntaketjuja jäljittämään. Mutta mä toivoisin semmoista arvopohjaista päätöksentekoa ja luottamusta. Me ollaan suomalaiset äärimmäisen kuuliaista kansaa. Me sanotaan, me tehdään niin kuin meidän käsketään tehdä. Nyt on tämmöistä kansalaistottelemattomuutta. Ja mä toivoisin, että tämän kuuliaisuuden palkkiona olisi luottamus. Luottamus siihen, että kun yhteiskuntaa aletaan avata, niin me voimme olla siinä kehityksen kärjessä. Silloin mielenterveydellisiä vaikutuksia. Nyt on nostettu mielenterveysaspektit vahvasti esille, että päästään mukaan niin kuin kulttuuritapahtumiin. Ja sillä on suuria elinkeinovaikutuksia myöskin. Tämä on elinkeino, ja se on ongelma, että me pudotaan eri ministeriöiden väliin, me pudotaan OKM ja TEMin väliin, sitten siellä on vielä STM ja muut niin kuin, tavallaan mukana, me pudotaan sinne. Ja tämä on yksi epäkohta, josta on pyritty viestimään jatkuvasti. Mutta mä haluan jotenkin nyt kaikille sanoa rauhoittavan viestin, että koko ajan näistä asioista viestitään. Tänään on Music Finlandin sivulla julkaistu ajantasainen tilannekuva ja myöskin ihan sellaisena toimenpideehdotukset, joista viestitään jatkuvasti ministeriöille. Nyt musiikkialan kärkenä on freelancereiden auttaminen, freelancereille riittävän tuen saaminen, siitä viestiminen, sen kertominen, mitä se on, kun sitä työsuhdetta ei synny. Tästä puhumme. Ei päättäjä ymmärrä sitä, että konserttiin valmistautuminen on etupainotteista työtä, ja kun konsertti peruuntuu, työsuhdetta ei synny, eikä kukaan korvaa sitä. Lopetan Lassi ihan just. Tämä on selitetty nyt sinne, ja se ymmärretään siellä, mä toivon. Ja sitten mitä tulee yritystukiin, niin nyt me ollaan nostettu kärkeen yksinyrittäjien ja pienyrittäjien väliin putoaminen. Mikä se heidän tilanteensa on siellä? Ja viimeisenä, niin vaikka tilanne on huono ja meitä saatetaan pitää vastuuttomina, niin LiveFinin kanssa olemme sopineet, että viestimme viranomaisille jatkuvasti siitä, että kun yhteiskuntaa aletaan avata, niin mikä se meidän rooli on. Nyt on oikea aika tehdä myös sitä. Mutta että just Kulta, Tapahtumateollisuus, kaikki, jotka toimii, ne teki valtavasti työtä tällä hetkellä. Ja mä oon sitä mieltä, että kriittiset äänenpainotkin on niin kuin tarpeellisia. Taiteen tehtävä on nostaa epäkohtia esille ja niin kuin pitää ääntä, tuoda vaikeat asiat esille ja nostaa niitä. Me, jotka olemme näissä järjestöissä, me joudumme niin kuin totta kai juuri tasapainoilemaan tämän asian välillä, minkä Ahti sanoi, mutta meidän pitää varmistaa se, että se dialogi on myös siellä tulevaisuudessa. Mutta silläkin uhalla viimeisen kerran vielä sanon, että voi herran jestä päättäjät, nyt rahaa alalle ja sen lisäksi exit-strategia. Miten tästä päästään ulos? Olen puhunut. Kiitos.
Hieno puheenvuoro, Kaisa. Ei sekuntiakaan liian pitkä, vaikka itse luulit, koska se oli hypnoottinen. Jaakko. Joo, tässä kävi nyt mulle tämmöinen karma, sellaisen kuin Jukka sanoi tuossa alkuvaiheessa, siitä, että mä jotenkin tyhjensin jonkun pajatson, niin nyt minun pajatso tyhjennettiin tuossa juuri äsken aika totaalisesti, että kiitos Kaisa, mä olisin puhunut juuri noista samoista asioista hyvin pitkälti. Tuo luottamuskysymys on mun mielestä merkittävä, ja sille on luotu edellytykset ja pohja viime vuoden aikana, että sitä todella toivon. Mulla on itselläni henkilökohtaista kokemusta siitä, mikä se fiilis on, kun yleisötilaisuus kielletään tilanteessa, jossa ollaan perustasolla ja se tehdään vielä päivän varoitusajalla. Mä itse huomasin silloin miettiväni sitä yksinkertaisesti vaan, että kyllä meidän ala on niin kuin huonossa asemassa tässä siitä, että rupesi tuntumaan silloin joskus marraskuun lopulla joulukuussa siltä, että tehdään ikään kuin varmuuden vuoksi sulkuja. Ei niinkään siitä, että ne olisi sillä hetkellä välttämättömiä, mutta ettei tulisi. Ja okei, vähäksi aikaa, mutta siitä ei ole päästy oikeastaan siitä moodista nyt ollenkaan pois. Että se vaan niin kuin ketjuuntuu pidemmäksi ja pidemmäksi suluksi nyt tällä hetkellä. Ja tuntuu tosiaan siltä, että sitä, niin kuin, sitä exittiä ei niin kuin kukaan tunnu hirveästi siellä nyt päättäjätasolla miettivän. Meillä on kuitenkin niin kuin tällä alalla mielestäni hyvät edellytykset niin kuin hallittuun exittiin ja vastuulliseen sellaiseen ja näin. Ja mä toivon, että mahdollisuus sen vastuunottamiseen annetaan mahdollisimman pian. Kiitoksia, Jaakko. Jotenkin kun ymmärtää, että niin kun hallitus tietysti on siellä tiukassa tilanteessa, niin sitten tuntuu, että miten mä uskallan vaatia, että nyt pitää tehdä niin kun vapautuksia rajoituksiin, ettei vaan se lause kostanut niin, että jotenkin korona kostaa. Mutta kyllä niin kun tuntui se, että pitäisi löytää sellainen, että kaikki teollisuuden alat, niin kuin musiikki siellä mukana, on samalla viivalla. Et ei puhuttaisi ollenkaan siitä, että onko nyt ravintola auki vai onko meillä konsertti, vaan sanottaisiin, että näillä ehdoilla saatte kokoontua. Kun mä mietin esimerkiksi, miten me on järjestetty konsertteja, että me suunnitellaan niin, että on tuolit 2 metrin välein, me otetaan yleisö ensiksi sinne etuosaan salia, sitten takaosaan salia, ja ei ole narikoita, ei ole väliaikaa. Kun konsertti loppuu, me johdatetaan yleisö ensiksi etuovista siitä edestä, että kukaan ei kohtaa missään. Ja sitten samaan aikaan tietysti pubissa voi olla päällekkäin ja riittää, kun on ovella kyltti, että muistakaa pitää turvavälit. Niin se tuntuu valtavan epäreilulta. Ja sen takia, vaikka ei haluaisi yhtään niin kuin sanoa hallitukselle, että nyt tarvitaan vapauksia, koska terveys edellä pitää mennä, mutta tuntuu todellakin siltä, että kaikki teollisuuden alat pitäisi olla rinnakkain. Ja silloin tämä korjaantus, koska tuo oli tosi hieno, mitä Ahti tuossa aluksi sanoi, että joku voi soittaa levyjä ravintolassa, mutta jos ottaa kitaran käteen, niin ollaankin tapahtumassa. Mutta olisi kiva tästä koronasta niin kuin sillä lailla jatkaa, että nyt on puhuttu näistä suorista avustuksista, mitkä on niin kuin tolkuttoman tärkeitä. Ahti aloitti ja muut jatkoi ja Kaisa piti hypnoottisen puheenvuoron vielä aiheesta, miten se pitää mennä. Mutta että onko meillä jotain sellaista, mikä ei olisi suoraan tämmöistä niin kuin helikopterirahaa, jotain kehitettävää? Ja olisi kiva kuulla, oletteko te törmännyt sellaisiin keskusteluihin? Esimerkiksi sellainen malli. Nyt seuraavasta lauseesta saattaa kaikki konserttitalojen toimitusjohtajat ärsyyntyä kovasti, mutta sanonpa nyt kuitenkin. Eli kun konserttitalojen johtajat on helposti saaneet sellaisen tehtävän, että hyvä sisko tai veli, sinun tehtävä on pitää tämä talo plussan puolella, niin se on pikkasen liian yksioikoinen. Että sitähän voisi miettiä niin, että se omistajataho sanoisi sille konserttitalon toimitusjohtajalle, että hei, tänä vuonna sä saat ihan hyvillä mielillä tehdä tappiota ja edettäisi niin, että toikin pieni kokoonpano, joka yleensä saa vain 100 henkeä tänne sisään, niin nyt ne saakin tulla puoli ilmaiseksi tähän saliin, mihin mahtuu 500 tai 600 ihmistä.
ja ne pystyy tekemään tämän turvaväleillä. Ja silloin meidän niin kuin hienoissa konserttitaloissa, joita julkishallinto omistaa ihan läpi Suomen, kaikki Lieksat ja Iisalmet on täynnä hienoja konserttisaleja, niin sitten niissä olisikin semmoista pienempää toimintaa kuin yleensä, mutta ne ei seisos niin kuin tyhjillään. Ja mentäisi sillä samalla sapluunalla, mitä äsken puhuin, että se pitää olla koko teollisuuden, että on näin tullaan tilaan, näin ei kohdata muita, näin on turvavälit. Ja sitten se olisi aivan valtava hyvä tukimuoto muusikoille, että se konserttisali tekisi tappiota, koska nyt se päästi satasella sen bändin sisään saliin, mikä yleensä maksaa 4 tai 5 tonnia. Totta kai siellä joudutaan sitten miettimään niin kuin taiteellista puolta, että nyt en tarkoita tällä eri musiikkilajeja, vaan se, että joutuuhan joku se salissa päättämään, että nämä osaa tarpeeksi, että ne voi tulla meidän saliin. Mutta tämä periaate, syntyykö teille tästä jotakin ajatusta vai onko mä ihan väärässä? Kaisa, ole hyvä. Joo, toi vähän kuulosti siltä, miten viime syksynä toimittiin, kun yritettiin ylläpitää konserttitoimintaa rajoitetulla kapasiteetilla. Se ei tietenkään ollut liiketoiminnallisesti mitenkään kannattavaa. Ja tiedän, että monta joulukonserttikiertuetta jouduttiin perumaan ihan siitä syystä, että ei ollut varaa järjestää. Että isoihin kirkkoihinkin pystyy ottamaan erittäin pienen määrän. Et totta kai mun mielestä niin kun meillä on edellytykset järjestää turvallisia tapahtumia varmasti niin kun isommallakin kapasiteetilla sitten kun se aika on. Ja tähän taas jälleen tuon sen, että sitten pitää olla semmoinen kompensaatiomekanismi, millä korvataan silloin, kun järjestetään rajoitetulla kapasiteetilla. Se on niin kun elinkeino ja tässä pitää olla samanlainen niin kun nyt elinkeinoelämää eriarvoistava kohteluhan tässä, niin kuin Ahti mainitsi, on se ongelma. Ja ehkä niin kuin yksi haaste on sitten myöskin se, että millä tavalla niin kuin tätä kulttuurin ja musiikin onnistumista mitataan. Että tavallaan, niin kuin, jos me mitataan vaan sitä taloudellista voittoa, niin kuin totta kai liiketoiminnallisesti täytyy, niin se on yksi näkökulma. Mutta myös se, että mitä muita. Mun mielestä nämä mielenterveydelliset mittarit on yksi tärkeä näkökulma, joka esimerkiksi kaupunkien päätöksenteossa toivottaisiin, että otettaisiin huomioon ydinviesti. Se on meillä, kun me tehdään data- ja asiantuntijapohjaisia päätöksiä tällä hetkellä, meillä on isoja kansainvälisiä tutkimuksia siitä, mitkä ovat musiikin merkitykset terveydelle. Ne sinne niin kuin mukaan ja sitten joku sitten tavallaan niin kuin kompensoin sen siitä. Mutta kyllä mä lähtisin siitä, että meidät pitää tunnistaa niin kuin liiketoiminta ja elinkeinona, josta pitää maksaa palkkaa ja josta tavallaan sen liiketoiminnan tulee toimia niin, että yrittäjät voi olla yrittäjiä ja elää sillä. Et siinä mielessä niin kuin en nyt heti ehkä lähellä sitä ajatusta lobbaamaan. Sori. Ehkä mä ilmasin itseäni siinä mielessä vähän huonosti, että mähän tarkoitin sitä, että jos meillä on vaikka joku pieni kaupunki ja niillä on hyvä konserttisali, niin nyt ne miettii, että miten he voi tukea omia muusikoitaan. Niin sitten niille muusikoille syntyy mahdollisuus tehdä elinkeinoa sillä, että ne tulee konsertoimaan saliin, johon niillä yleensä ei olisi varaa. Eli silloin se julkishallinnon edustaja, jolla on valtaa siihen saliin, niin antaa sen salin tehdä tappiota normaaliin elämään nähden, mutta se ei anna helikopterirahaa, vaan mahdollisesti sitä mä ajoin takaa tässä. Mutta etkö sä oot tästäkään? Niin, varmasti jokainen muusikko niin kuin nyt ensisijaisesti toivoo, että pääsisi töihin ja saisi rahan. Juuri sitä, näin. Mutta tuskin kukaan niin kuin itkee, että haluan juuri sitä tukea. Varmaan niin kuin voisin, nyt mä tuijotan täällä Jukkaa ja Tuura ja Anttea, vaikka en sitä näe, mutta siis voisin kuvitella, että työtä tässä halutaan tehdä ja Jaakkoa tietysti. Ensisijaisesti oli se sitten, mutta kompensaatio siitä pitää saada. Kyllä. Pitäisikö meidän Jaakko ole hyvä? Mikrofoni. Joo, mulla oli joku eri toiminto tuossa päällä, niin tuo välilyöntinäppäimen painaminen tuottikin ihan toisen lopputuloksen kuin se, että mikrofoni olisi mennyt päälle, mutta nyt se on
Nyt se on oletettavasti päällä. Mä ymmärrän Lassi hyvin ton ajatuksen, ja mä jäin miettimään itse sitä, että niin kuin mä taidan tuntea tätä niin kuin, kunnallista niin kuin kulttuurihallintoa liian hyvin, koska mä rupesin heti miettimään, että miten toi käytännössä itse asiassa toteutettaisiin, mutta ei se välttämättä enkä ole tässä sanomassa ollenkaan, että se ei olisi toteuttamiskelpoinen tai mahdollisesti kannatettava idea. Mä nimittäin lähinnä halusin sanoa sen, että itse asiassa tuossa ollaan vähän semmoisen niin kuin laajemmankin kysymyksen kynnyksellä, että kun on mietitty sitä, että miten esimerkiksi kaupunki X parhaiten voisi tukea, sanotaan nyt vaikka kaupungissaan sijaitsevaa musiikin ja ehkä muunkin taiteen vapaata kenttää, niin kyllähän monikäyttöiset ja saavutettavissa olevat tilaratkaisut on se niin kuin heti mieleen tuleva sellainen asia, jolloin sinun ei tarvitse niin kuin jatkuvasti olla niin kuin sen tukimuodon suhteen miettimässä, että niin kuin kenelle nyt myönnetään joku apuraha tai kuka saa jonkun jotain ja näin, vaan että laitetaan pystyyn loistava toimitila ja sitten tehdään siitä saavutettava. Että tämä on, näitä konserttisalajahan meillä on paljon, niiden saavutettavuus noin niin kuin hinnan puolesta vaihtelee huomattavasti, on siellä edullisiakin joukossa pienemmillä paikkakunnilla, mutta sitten esimerkiksi niin kuin tuommoinen tila, kun nyt kun Ahtikin on tuossa, niin täytyy taas G-Livelabia, sitä konseptia kehaista tässä, että sen, niin kuin, sen tyyppisen konseptin lisääntymistä mahdollisimman moneen kaupunkiin tässä maassa kyllä toivoisin, koska sitten kun se tehdään sillä tavalla, että sinne on myöskin sinne on varaa esiintyjällä mennä, vaikka niin kuin ei olisi niin kuin takuuvarma loppuun myyntikeikka, vaan ehkä jotain kokeellistakin ja näin, niin se on ihan älyttömän toimivaa ja tärkeitä resurssia tälle kentälle. Että siinä mielessä kyllä mä uskon, että näitä toimitila- ja vuokrahinnoittelukysymyksiä ja muita, niin niitä varmaan tullaan kyllä niin kuin puimaan jatkossa enemmänkin. Ehkä toi, mitä Jaakko sanoi, niin jotenkin osasit tiivistää sitä, mitä mä ajattelin, että sehän on myös niin kuin subventaatiota ja tukimuoto ja sitä tarkoittaa. Semmoinen, mikä ei oikeastaan liity koronaan, mutta sanon sen tässä välissä, kun tulee mieleen, niin kun miettii nyt niin kuin Helsingin tilannetta, ja siitä varmaan löytyy versioita eri puolille Suomeekin, niin semmoinen aktiivinen kulttuuritilapolitiikka tulee mieleen, että sitä oikeasti tarvitaan. Esimerkiksi Helsingissähän on nyt semmoinen tilanne, että jos annetaan mennä täysin vapaasti, niin tämä valtavan kaunis olohuonemainen kantakaupunki on niin kuin tyhjenemässä klubeista ja muualta, ja ne seilaa niin kuin muualle. Eikä siinä ole mitään huonoa, että niin kuin kantakaupungin ulkopuolella on klubitoimintaa ja muuta, mutta on se pikkasen niin kuin liian iso juttu, jos tämä kaunis olohuone, jota nyt yritetään kaikilla lailla kehittää, niin se tyhjenee, ja sitten ne on niin kuin isojen jättikiinteistöfirmojen omistuksessa, ja sitten ne vuokrat on sellaisia, että sinne ei synny niin kuin musiikkitoimintaa. Ja tämä ei tietysti liity koronaan, mutta mulla on semmoinen olo, että sillä lailla ihan täysin niin kuin vapaan markkinaperiaatteen mukaan, että saattaa olla joku kiinteistöomistaja, joka omistaisi vaikka kaikki näin, ja sitä ei niin kuin kiinnosta antaa halvemmalla niitä tiloja, ja ne on sitten tyhjillään, niin siihen pitäisi ehkä niin kuin yhteiskunnan puuttua. Sehän voisi tarkoittaa maalla, jossakin ihan nyt en tarkoita maalla muita kaupunkeja, niin kuin helsinkiläiset yleensä ärsyttävästi sanoo, vaan sellaisia ihan pieniä paikkoja maalla, niin sehän voisi tarkoittaa vaikka sitä, että sulla on ränsistymässä oleva tanssilava, eikä ihan riitä kenelläkään yrittäjällä voimia pistää sitä kuntoon, mutta sitten jos se kuvitteellinen pikkukunta tukisikin, että tässä on maalit ja tehdään se näin, niin sitten se yrittäjä jaksaisikin siitä lähteä ja saataisiin toimiva tanssilava, ja sekin olisi aktiivista kulttuuritilapolitiikkaa. Että jotenkin, että sitä löytyy varmaan pienille ja isoille paikkakunnille. Jaakko? Joo, nopea kommentti vaan
vaan tuohon itse asiassa on niin, että en nyt osaa tähän mainita, että niin kuin millä paikkakunnilla näin on tapahtunut, mutta tiedossa on, että kyllä tämän koronakriisin aikana niin ainakin joissain kunnissa niin on tultu näissä salivuokrissa vastaan. Että en tiedä kuinka paljon, ja ei varmaan nyt sellaiseen hintaluokkaan kuin minkä sä, Lassi, tuossa äsken heitit, mutta että kuitenkin niin kuin joustoakin on nähty, mikä tietysti on niin kuin inhimillistä näissä oloissa, ja toivottavasti se on auttanut mahdollistamaan ainakin joitain tilaisuuksia sitten. Hei, ystävät, siirrytään hieman eteenpäin, hypätään kasvatukseen ja musiikkikasvatukseen, mikä on tietysti ihan älyttömän iso osa tätä kaikkea. Et moni ihminenhän varmaan, jos ihmisellä on joku suosikkiartisti, niin se ei muista, että tämä mun suosikkiartisti on varmaankin Muskarien ja musiikkiopistojen ja Konsiksien tai Sibiksen niin kuin aikaansaannos. Ja sitten saatetaan niin kuin naureksia jollekin isoille niin kuin koulutusverkostoille, koska mä tykkään vaan tästä mun artistista ja unohtuu se kaikki siellä takana. Mutta meillä on täällä uusi ihminen ruudussa, ystäväni Marja Ikonen. Ja Ikosen Marja on Rantasalmella. Hän on siis Järvi-Saimaan kansalaisopiston suunnitteluopettaja. Ja Marja on tehnyt siis sellaisen, mä sanon sitä niin kuin Rantasalmen ihmeeksi, puhaliorkesteripiireissä hyvin, hyvin tunnettu juttu, että on metsän keskellä pieni kirkonkylä, ja sitten siellä on 4-5 puhallinorkesteria, ja sitten näiden kaikkien lasten vanhemmat on myös nollatilanteesta lähteneet mukaan, ja on perustettu aikuisten tällaisia nollasta lähteneitä puhallinorkestereita, ja sitten tehdään niin kuin musikaaleja, ja se koko pieni kylä, mä en tiedä, voiko siellä olla montaa perhettä, joka ei olisi kiinni tässä Marjan pyörittämässä ruljanssissa, joka tuo valtavasti hyvinvointia. Niin tervetuloa Marja tähän mukaan. Mutta ennen kuin Marja esittelee Rantasalmen ihmettä, tai mä en tiedä, miksi sä sitä itse sanot, niin Minna-Maria, mä oon niin kuin omissa kahvipöydissä vuosia puhunut siitä, että miten on mahdollista, että meillä niin kuin lapsi on peruskoulussa, ja sitten se avainkaulassa menee kotia, ja sitten sitä illalla lähdetään Kehä Ykköstä ajamaan, viemään musiikkiopistoon, ja sitten se musiikkiopisto maksaa ehkä vuokraa sille peruskoululle, missä se illalla toimii, ja se tuntuu täysin keinotekoiselta. Ja sitten kun me Suomessa ajatellaan, että me ollaan jotenkin edistyneitä, niin mä muistan jo aikoja sitten työkaverini Topi Tanskanen lähti kaartin soittokunnasta Lontooseen töihin ja meni sinne peruskoululaitokseen rummunsoiton opettajaksi. Oli peruskoulun rummunsoito-opettaja siellä oli, ja se oli siellä jotenkin todella pitkällä. No nythän tämän päivän Hesarissa oli iloisia uutisia, että tällaista asiaa Suomessa kehitetään, mutta Minna-Mariahan on ollut todellinen pioneeri kollegoidensa kanssa, eli Itä-Helsingin musiikkiopistossa peruskoulu- ja musiikkioppilaitos toimii samassa talossa, tuplamäärä koulutettuja aikuisia, lapset ei edes tiedä, kun joku sanoo, että Ville, pane kengät jalkaan, että oliko toi musiikkiopisto-opettaja vai peruskouluopettaja. Kerro Minna-Maria vähän niin kuin iloja ja suruja tästä, ja sitten annettaisiin Marjalle puheenvuoro Rantasalmesta, ja sitten olisi kiva jutella, mitä teille tulee mieleen tästä aihepiiristä. Ole hyvä, Minna-Maria. No kiitos. Iloja ja suruja. Enemmänkin ehkä sitä iloa. Eli vuonna 1999 on tämä yhteistyö ponnistettu käyntiin, ja totta kai sitä ennen tehtiin ihan valtavasti töitä, eli edellinen rehtori Keesa Silvai sitten teki valtavan työn siinä, että tämä saatiin käynnistymään tämmöinen yhteistyö. Eli Helsingin kaupunki siellä tukee osaltaan sitten, että tämmöinen kerhotuntitoiminta on käynnistetty siihen koulun ja iltaharrastuksen välimaastoon, tavallaan siihen koulupäivän yhteyteen. Ja tietysti poikkeushan tässä tuli siinä heti, että kun alun perinkin toimittiin samassa talossa, että siinä oli ala-astetta ja musiikkiopistoa ja samassa rakennuksessa, niin sitä kun aikansa siinä katteltiin, että on ihan hölmöä, että suurin osa päivä parasta aikaa se talo onkin tyhjä. Eli kun alakoululaiset lähtee kotiin, niin sitten vasta päästään ikään kuin siihen harrastuspuoleen ja siihen taiteen perusopetuksen ja musiikkikasvatuksen
toimintoihin kiinni, niin tästä tämä niin kuin lähti lyhykäisesti. Ja mä sanoisin, että joo, varmasti kaikenlaista murhettakin on sinne mahtunut, että mä oon nyt 10 vuotta ollut rehtorina ja kyllähän siihenkin aikaan on mahtunut kauheasti kaikenlaista, mutta niitä, mitäpä niitä vanhoja muistelemaan, eli katsellaan eteenpäin. Ja toimintamalli muuttuu aina vähän sen mukaan, tai se yhteistyön periaate muuttuu vähän sen mukaan, että minkälaisia tuulia taas tuolla sitten päättäjien tasolla pyörii, ja meidän täytyy koko ajan olla tosi tarkkana siinä myöskin, ettei unohdu se perimmäinen tarkoitus ja perimmäinen niin kuin systeemi, mikä siihen on luotu, joka on toiminut kuitenkin sen yli 20 vuotta jo varsin hyvin. Jos nyt mietitään, että kaikenlaista kirjoitusta lukee lehtien sivulta, että Islannissa menee, tehdään näin ja Lyonissakin oli jotakin mallia ja Suomi tekee nyt omaa malliaan sitten. Ja toisin sanoen sitä koululaisen kokonaispäivää on puhuttu jo viimeiset 30 vuotta, voisi melkein sanoa. Ja tämä on ollut nyt meidän osamme siitä, että ollaan saatu Helsingin kanssa rakennettua tällainen yhteistyö, niin kyllä se koulupäivä siinä tulee kokonaisuudeksi paljon fiksummin, kun nämä toiminnot jollakin tavalla yhdistetään ja tuodaan siihen järkeä, siihen lapsen arkeen. Mutta sitten taas tämä harrastamisen malli, joka nyt on polkaistu käyntiin ja Helsinkikin hakee sitten kumppaneita, niin onhan siellä monenmoista sudenkuoppaa siinä suhteessa, että siinä pitäisi olla sitten ilmasta se toiminta ja mä sain nyt tiedon, että minkä hintaisia tunteja siellä sitten olisi tarjolla, niin vaikkei musiikinopettajienkaan palkka ja soitonopettajien palkka kauhean korkea ole, niin eipä sillä hinnalla hirveästi kyllä niin kuin toimija pysty lähtemään liikkeelle. Marja nyökyttelee tuolla ihan sitä samaa dilemmaa, joka on semmoinen tosi pulmallinen. No toinen iso dilemma on se, että meidän pitäisi muuttua alivelvollisiksi ja ostaa meitä myydä sitä palvelua. Että onhan tässä vielä puhisemista joka suuntaan ja näin poispäin, että se on kehityksen tiellä onneksi vasta, että mitään ei ole kirkossa kuulutettu. Mutta että tämä meidän malli on kuitenkin semmoinen, että sitä tullaan katsomaan niin ulkomailta kuin me kotimaastakin. Ja mä oon edelleen erittäin vakuuttunut siitä, että tämmöinen yhteistyö peruskoulun kanssa, jossa sitten sen alueen lapset voidaan niin kuin ottaa tämmöisen toiminnan piiriin niin, että se tukee mahdollisimman hyvin sitten lapsen kasvua ja omia valintoja ja omien vahvuuksien niin kuin sitten esiin nostamista ja niiden kautta kasvuun lentämistä. Näin oikeastaan lyhyesti ja paljonkin voisi vielä tuosta sanoa, mutta että hyvin menee siinä suhteessa, että tämä eläjä voi hyvin ja mutta tarkkana meidänkin pitää olla, koska päättäjät joskus haluaa uudistaa kaikenlaisia asioita sieltä, mitkä varsin hyvin toimii ilman uudistuksiakin, mutta että pidetään kanavat auki ja mietitään näitä yhdessä aina mahdollisimman paljon. Eli pöytiin pitää päästä keskustelemaan, jos jotain muutoksia ollaan tekemässä, niin se on se kaikkein tärkein. Terveisiä vaan Rantasalmelle. Kiitos Minna-Maria. Kerro Marja meille, niin kun, koska me muut ei ehkä tiedetä, niin kerro meille niin kun siitä Rantasalmen mallista vähän. Joo, iltaa vaan kaikille. On ollut tosi kiva kuunnella näitä keskusteluja. Rantasalmihan on siis Etelä-Savossa ja tämä on tämmöinen reilu 3000 ihmisen paikkakunta, eli hyvin pieni. Ja meillä tosissaan lapset ja aikuiset soittaa täällä yhdessä ihan sen takia, että lapsia on niin hirveän vähän. Eli meillä syntyy 20 lasta vuosittain, ja tämä on tämmöinen puhalinpaikkakunta. Mä laitan alkeispuhalinorkesterin joka toinen vuosi aina uuden pystyyn, ja mä haluan saada siihen sen 20 soittajaa tai enemmänkin. Eli jos pelkästään oltaisiin lasten varassa, niin se tarkoittaisi, että 50% ikäluokastansa pitäisi olla mukana tässä puhalinorkesteriharrastuksessa, ja melkein onkin, mutta ei nyt sentään ihan niin kuin Lassi sanoi, että jokainen on mukana, mutta jollain tavalla jokaiseen rantasalmelaiseen tämä kuitenkin liittyy tämä toiminta. Ja tosiaan niin meidän haasteet on tämä ikärakenne ja tietysti myöskin se, että soitonopettajat joudutaan rekrytoimaan aika kaukaa, jotta me saadaan niin kuin laadukasta soitonopetusta joka ikiseen soittimeen, mitä meillä on tarjolla, niin me halutaan panostaa siihen ja aika kaukaa tosissaan soitonopettajat tänne kulkee. Mutta me täällä sinnitellään, ja mä kerron tänään tosiaan parista tämmöisestä konstista, mitä voi sitten jalostaa toisilla pikkupaikkakunnilla, miksei isommillakin.
Eli tämä aikuisten mukanaolo tässä harrastuksessa oli lähti ihan meidän tarpeesta. Me ruvettiin markkinoimaan nimenomaan näitä aikuisten omia kokoonpanoja, mistä Lassi tuossa mainitsi. Mutta sitten me ruvettiin markkinoimaan tätä myöskin tällaisena perheharrastuksena, tätä soittoharrastusta. Eli meillä aloittaa aika usein myös kokonaisia perheitä, tai äiti tai isä lasten kanssa. Joskus se saattaa olla myös isovanhempi tai joku muu kummi tuttu. Ja on hirmu hauskaa se, että meillä on eri-ikäisiä siellä bändissä. Että nykyaikana on ehkä vähän silleen niin kuin vieraantunut tämmöiset niin kuin sukupolvien väliset kokemukset. Ei enää asuta samalla paikkakunnalla omien isovanhempien ja suvun kesken. Ja näissä orkestereissa niin kuin tulee semmoista luonnollista kohtaamista eri-ikäisten harrastajien kanssa. Ja se on niin hauskaa, kun siellä on samassa pultissa, voi olla 7-vuotias ja voi olla 70-vuotias, ja näistä ikäihmisistä on tullut vähän semmoisia varamummoja ja varapappoja meidän lapsille, ja ne pitää niistä huolta ja niin, tosi lämpimästi suhtautuu näihin meidän pikkusiin. Ja nämä aikuiset, jotka on siellä mukana, niin ne kokee tosi arvokkaaksi sen, että tällä tavalla, kun he on mukana tässä harrastuksessa, niin samalla he tarjoavat mahdollisuuden näille lapsille ja nuorille siihen orkesteriharjoitukseen, koska eihän meillä olisi orkesteria, jos meillä ei olisi tasapainoisesti eri soitinryhmiä ja niin kuin riittävästi soittajia näissä bändeissä. Ja sitten toisaalta he kyllä saa siihen omaankin soittoonsa semmoista ihan erilaista energiaa sitten näiden lasten kautta, koska lapset on aika semmoisia avoimia, ne suhtautuu improvisointiin ihan eri tavalla, niillä on hauskoja juttuja, ne on aika vikkeliä ja nopeitakin oppimaan, niin siinä tavallaan ne aikuiset joutuu tavallaan sit vähän tsemppaamaan sitä omaakin tekemistä siinä lasten rinnalla. Että me ollaan täällä kyllä koettu tämä tosi isona rikkautena, että on eri-ikäistä porukkaa mukana. Tällä hetkellä aikuisaloittajia ja aikuisharrastajia on noin 40%, vähän yli 40% meidän kaikista harrastajista täällä. Ja siellä on mukana siis on niin kuin semmoisia, jotka niin kuin ihan vaan harrastelee, sitten on semmoisia niin kuin tavoitteellisia harrastajia, ja sitten on tämmöisiä nuoria, jotka niin kuin ihan ammatikseen tähtää tätä musaa tekemään, että kaikki soittaa yhdessä ja kaikille yritetään löytää sitten semmoista mielekästä tekemistä, että se taso olisi sopiva. Ja tämä on ollut niin kuin yksi lääke tähän meidän vähäiseen soittajamäärään. No sitten toinen, mitä on nyt sitten kans niin kuin muutaman vuoden jo tehty, niin on tämmöinen soittajakummitoiminta. Ja siinä on kyse siitä, että kun meillä tosissaan nämä B- ja C-orkesterit, eli C on meidän alkeisorkesteri ja B-orkesteri on sitten semmoinen vähän pidemmälle edistyneiden orkesteri, niin ne alkoi olla vähän liian pieniä ja heiveröisiä. Että jos siellä oli vain yksi käyrätorvisti tai yksi huilisti, niin se alkoi olla pikkasen semmoista heiveröistä toimintaa, niin meidän A-orkesterin nuoret tuli mun apuun niihin B- ja C-orkestereihin tämmöisiksi kummisoittajiksi. Ja ne on mukana siellä sektioissa. Ne tietenkin soittaa hyvin, ne osaa neuvoa muita, mutta se on samalla heille itselleen semmoista oppia siitä, että miten niin kuin opetetaan toisia, opetetaan eri-ikäisiä, miten puhutaan lapsille, miten puhutaan aikuisaloittajalle. Ne joutuu vähän transponoimaan, jos ne auttaakin naapurisektioon kaveria. Ne joutuu itse vähän siinä pinnistelemään. Ja sitten ne pitää stemmiksiä, että jos ne huomaa, että nyt tämä sektio tarvii niinku lisätreeniä, niin sitten ne pitää stemmiksiä. Ja se, mikä tässä on ehkä vielä kaikkein parasta, on se, että nämä sitten auttaa myöskin niinku vapaa-ajalla näitä meidän kaikkein pienimpiä. Eli esimerkiksi jos koulussa ne huomaa, että nämä pienet on niinku yksin, niin ne käy moikkaamassa niitä. Ja että meillä aina, kun meillä orkesterilainen tulee bändiin, niin se tietää, että siellä koulussa, meillä siis kaikki on samassa koulussa, siellä on niin kuin eskarista lukiolaisiin kaikki tässä kyläkoulussa, niin ne lapset aina tietää, että siellä on niin kuin isompi soittajakaveri heitä varten. Että niin kuin koulussakin ne lapset saa nähdä näitä kummejansa ja muodostuu se yhteisö. Ja mä itse olen niin kuin sellainen tosi yhteisöllisestä lähestymistavassa niin kuin ponnistava, että mä oon itse tykännyt siitä, että on orkesteri ja on se porukka, jonka kanssa niin kuin voi sitä harrastusta jakaa, niin sen takia mä tykkään siitä kyllä niin kuin tässä työssäni, että näkee sen, että miten tyypit sitten rupeaa hengailemaan keskenään. Ja sitä yhteisöä meillä ehkä sitten vielä niin kuin tavallaan voimakkaammaksi tekee se, että meillä on omat toimitilat, meillä on tämmöinen vanha teollisuushalli, joka on kunnostettu meillä musiikki- ja teatterisaliksi. Ja lapset ja nuoret menee sinne koulun jälkeen.
Eli niillä on siellä valmis välipala odottamassa. Meidän puhallinorkesteriyhdistys järjestää, eli opetuksen järjestää kansalaisopisto, mutta sitten orkesteriyhdistys tekee tätä muuta tukihommaa tähän taustalle. Niin siellä on välipala odottamassa, siellä on aikuinen ihminen vastaanottamassa heidät. Eli siellä on niin kuin tämmöistä nuorisotoimintaa, että se on oikeastaan heidän vähän semmoinen nuokkari se tornis. Ja siellä ne sitten vaihtaa kokemuksia, kuulumisia, tekee läksyjä, pelailee, soittelee vähän vapaamuotoisemmin ja sitten alkaa treenit. Että tavallaan tämä on niinku aika tämmöinen niinku hyvä kokonaispaketti täällä, koska ei, maaseudulla ei voi lähteä tunniksi käymään välillä kotona. Eikä varmaan kaupungissakaan, koska kyllähän sielläkin aikaa kuluu liikkumiseen. Mutta että täällä ne pääsee sinne sitten keskenään hengailemaan ja yhteisöstä tulee tosi vahva. Ja meillä siis myöskin lukion musiikkiteatterilinja toimii samalla tavalla, että ne nuoret, jotka tulee tänne Rantasalmelle lukion musiikkiteatterilinjalle, niin ihan yhtä lailla he saa täällä sitten tämmöistä niin kuin lisäaikuisen läsnäoloa ja tukea siellä torniksella ja pidetään kaikista hyvää huolta. Et nämä on ehkä nyt ne vahvimmat, mitkä nyt nousee niin kuin semmoisina meidän vahvuuksina tällä hetkellä, että eri-ikäiset vaan harrastamaan ja sitten tämmöistä niin kuin kummitoimintaa kehiin, niin sitten saadaan niin kuin sitä vahvuutta sinne ihan alkeistasolle ja harrastuskantaa eteenpäin. Kiitos Marja. Tulee mieleen, minkä haluan teille kaikille kertoa, jos ette tiedä, että jos Suomessa esimerkiksi että meillä on joku reilu 200 puhallinorkesteria, Norjassa yhden asetuksen mukaan melkein joka koululla on, mutta sitten Japanissa on 15 000 ja USA:ssa 50 000. Et se on niin kuin aika loistava instrumentti sellaiseen niin kuin ihmisenä kasvamiseen ja jotenkin toivoisin, että missä niin kuin rahahanoja heilutellaan, että ajateltaisiin, että puhallinorkesteri on joku isomaisten ukkojen töttörö, vaan sillä on ihan valtava merkitys niin kuin kasvamisen keskellä. Tulee mieleen siis semmoinen niin kuntapolitiikan tulevaisuutta, että kun miettii tätä Rantasalmen ja Itä-Helsingin musiikkiopiston mallia, että kun tulevaisuudessa rakennetaan kouluja, niin pitäisi ehkä viedä viestiä eteenpäin, että semmoinen niin kuin kampusajattelu, että ei pelkästään yliopiston maailmassa, vaan se kampusajattelu olisi joka paikassa. Että jostakin kaavoitetaan tontti koululle, niin sille samalle tontille tulee musiikkiopisto. Että ei ole edes sitä, että tarvitsee niin kuin kehä ykköstä ajaa illalla, vaan sä voit mennä samassa pihapiirissä ja niin edelleen. Että se olisi semmoinen viesti varmaan, koska nyt jos miettii kaavoittajia, niin tällaiset asiat niin kuin helposti unohtuu, että siellä vaan mietitään, että mä teen nyt tätä ja joku muu tekee jossain muuta. Et sen mä tein tähän itselleni muistiinpanoksi, ajattelin siitä johonkin niin kuin kirjoittaa ja sanoa ääneen. Mutta miten Minna-Maria tai Maria, tai niin mikä Minna-Maria vaikka sun ajatus, että kun me istutaan tässä nyt on tämmöinen rinki meitä, niin mehän tavataan ihmisiä siellä ja täällä tai netin läpi. Niin mikä teidän viesti olisi, että aina työntäisi sitä samaa niin kuin asian juurta eteenpäin, että tällä lailla tämä malli voi toimia, että uskokaa vaan. Että miten sä tiivistäisit sen, Minna-Maria? No sanotaan tämmöinen sinnikkyyttä, se vision perään katsomista, sinne suuntaan katsomista, sehän on niin kuin se, että se on paikkakunnasta toki aina kiinni, mutta mä tiedän, monta paikkakuntaa, jotka on käynyt esimerkiksi meidän mallia tutkailemassa ja katsomassa, että miten se toimisi. Ja siihen liittyy tietenkin myös se, että siinä täytyy olla opettajakunta, joka sitoutuu ryhmäopetukseen. Se nyt on tietysti uuden opetussuunnitelman mukaisesti jo ihan tätä päivää, mutta silti siinä on tiettyjä semmoisia asioita, joita sitten niin kuin siltä opettajakunnalta niin kuin vaaditaan vähän eri tavalla myöskin, että miten sitä pakettia pyöritellään, koska se on ryhmäopetusmuotosta tämä meidän yhteistyö. Yhtäkkiä tuommoinen kysymys, että mitenkäs tämä nyt lyhyesti paketoi, mutta mä sanoisin äkkiä, että nykypäivänä on kuitenkin semmoinen tilanne, että jos ajattelee nyt vaikka miten on koronan näitä toimenpiteitä ja muita ohjattu, niin siellä poukkoillaan koko ajan. Eli ensin määritellään näin ja sitten päätöksenteko annetaankin tonne ja sitten vähän avilta tulee jotain ja sitten se tulee tuolta, niin se
se, mitä siellä arjessa niin kuin tapahtuu, niin se oikeasti unohtuu siitä. Et ehkä se semmoinen sinnikkyys tavallaan sen oikean viestin perille viemisestä, niin siihen pitää pyrkiä ja kannustaa kaikkia asian vihkytyneitä, ettei jää se itse asia, eli se lapsi ja nuori, joka tarvitsee tätä koulutusta, jotta meillä on tämmöiset ringit vielä tulevissakin polvissa olemassa, jotka keskustelee tämän tyyppisistä asioista. Eli se kasvatus- ja koulutusnäkökulma ja musiikin ja kulttuurin läsnäolo siellä, niin täällä on tullut monessa kohtaa jo heti alusta saakka esille se, että mitä se merkitsee ihmiselle, musiikki tai kulttuuri ylipäänsä. Eli sillä on niin valtavat vaikutukset, että kaikkea sitä emme vielä tiedäkään, niin kuin Kaisa tuolla sanoo, että malleja on monia, on se sitten Islantia tai Suomea tai Itä-Helsinkiä tai Rantasalmea, mutta että kunhan se päätöksenteko rakennetaan oikeasti sen lapsen ja nuoren tulevaisuuden hyväksi, niin että siinä on joku selkeä ymmärrys siitä, että se tekeminen on laadukasta ja sillä on joku päämäärä ja se vie niitä lapsia ja nuoria oikeaan suuntaan. Jotain tällaista. Kiitoksia. Kello käy, mutta rupatellaan vielä hetki. Joskus miettinyt, niin kun puhutaan musiikkiviennistä, niin minua aina hämää sellainen, että jos maailmassa on joku aivan megaluokan bändi, joku Metallica, niin sitten suuri yleisö ajattelee, että noi on nyt ne kaikkein parhaimmat soittajat. Ja sitten kun vierestä katsoo jotain Marsi Nymaneita ja kumppaneita, niin tietää, että kyllähän nuo kaverit nyt osaisi Metallicassa soittaa. Eli ei pyritäkään siihen, että se on semmoinen, niin kuin me tehdään tämä juttu ja tämä on niin kuin teollista ja me tehdään tästä stadion juttu, vaan tänä vuonna me halutaan soittaa tällainen makea juttu ja ensi vuonna tollainen makea juttu. Että se tavoite on niin kuin täysin toisenlainen kuin semmoinen Metallica-teollisuus. Ja jotenkin valtavasti arvostaa näitä suomalaisia hienoja muusikoita, vaikka nyt toi Marsi tuossa tuli mainittua tai ne muut kymmenet ja kymmenet. Mutta sitten siinä on niinku määrätty, onko siinä joku määrätty ristiriita, että onko tämä tehokkainta niinku teollisuuden kannalta, että ei yritetäkään tehdä semmoista niinku yksinkertaistettua, mitä niinku megayleisö haluaisi ja syntyisi niinku bisnestä. En tiedä, tuleeko teille, tai Kaisa tekee valtavan hienoa työtä suomalaisen musiikkiviennin kanssa, niin onko se näin vai miten se on? Siis ennen kuin mä Lassi vastaan tuohon, niin mun on pakko sanoa siis Marjalle, että kuulostaa aivan fantastiselta. Siis onneksi olkoon tämmöistä ihanaa ja haluan muuttaa Rantasalmelle eläkeläisenä soittamaan jotain tuubaa sinne. Ja tuli vielä, että kun siis Itä-Helsingistä Color Strings, hän on viety Kiinaan ja ties minne, niin siis tuossa olisi kyllä niin kuin ihan mielettömän hieno vientikonsepti, jota voisi viedä maailmalle eri puolille tämmöistä tapaa. Mutta mä oon aivan varma, että Marsi Nyman ja monisuomalainen muusikko pärjäisi kansainvälisillä markkinoilla itse kysymykseen, mutta kansainvälistyminenhän on valinta. Siinä ei kysy siitä, että onko hyvä vai huono, vaan kansainvälistyminen on valinta. Et etenkin näissä genreissä, joissa esimerkiksi valitaan ihan se lyriikan kieli, niin sähän teet tietoisen valinnan sen suhteen ja sinulla pitää olla kansainvälistymistrategia, sinulla pitää olla investointikykyä. Me käytetään sellaista termiä kuin kultainen häkki, joka niin kuin on ehkä meidän semmoinen huoli siitä, että me tarvittaisiin enemmän kansainvälistymishaluisia toimijoita, etenkin niin kuin pop-rock-genreissä. Ja ajatus on se, että kun sä tietyllä tavalla saat Suomessa tietynlaisen elintason ja fanipohjan ja muuta, niin sitten välttämättä se on aina riski lähteä kansainväliselle uralle ja se vaatii investointeja, valintoja, rohkeutta. Ja vielä suomalaisilla on sellainen typerä mentaliteetti, että kun joku lähtee ja sitten se joku tekee vaikka Charlie Enkeleiden tunnaribiisin mielettömän joukon kanssa, niin sitten ollaan heti siinä arvostelemassa, että no ei se nyt sitten ihan mennykään niin, tai ei se Robi nyt sitten heti ekan vuoden jälkeen breikannutkaan, ja se ei tietysti ole hirveän rohkaiseva ilmapiiri. Täytyy sanoa, että Ruotsissa naapurimaassa on pikkasen erilainen. Mutta having said that, niin se on valinta. Ja taidemusiikki, jazz, folk, ne on vähän erilaisia tietysti niin kuin luonteelta. Esimerkiksi niin kuin taidemusassa, niin musta on enää aika vaikea niin kuin erottaa kansainvälistä ja kotimaista kenttää monellakin taholla. Että ihmiset liikkuu paljon ja meillä on Suomessa hirveästi kansainvälisiä toimijoita.
Mutta että niin kun tähän nimenomaiseen Metallica- ja Marsi-kysymykseen, niin mä sanoisin, että hänen kohdallaan se on varmasti tietoinen valinta. Kiitoksia. Miettinyt näitä esikuva-asioita. Joku kertoo, että just siellä Islannissa esimerkiksi, että minkä takia jalkapallojoukkue pääsi niin pitkälle, vaikka ei kuin muutama 100 000 ihmistä koko maassa, niin yksi syy on se, että sama valmentaja valmentaa pikkulapsia ja maajoukkuetta ja syntyy niin kuin idoleita suoraan, eli ne pikkumuksut tuntee ne maajoukkueen valmentajat ja starat. Ja miettinyt, olisiko sellaisessa niin kuin kehitettävää, että meidän niin kuin Suomen suurmestarit antaisi sillä lailla niin kuin takaisin omalle yhteiskunnalle, että menisi irtopäiväksi musiikkileirille tai jotakin ja otettaisiin selfieitä ja Facebook-kuvia ja Ville 10 vuotta voi sanoa, että mä oon EP:n kaveri. Ja että siihen käytettäisiin semmoinen niin kuin hetki. Ja sitten kun jos miettii meidän niin kuin vanhoja menestyksiä vaikka liikuntapuolella, että miksi oli niin supermäkihyppääjiä, koska oli esikuvia ja niin edelleen, niin onko tässä niin kuin semmoinen katko välissä? Ja pystyisikö sitä niin kuin parantamaan? Tuleeko teille mieleen tästä jotain? Marja siellä. No meillä niin kuin tietenkin noille pienille soittajille niin kuin aina se ihanin ja paras esikuva on yleensä se oma soiton opettaja. Ja sillä pääsee tosi pitkälle. Ja just nämä niin kuin pidemmällä olevat soittajat, kummisoittajat tai muuten vaan orkesterissa, niin sillä pääsee niin kuin jo jonkin matkaa ja se riittää monesti esikuvasta. Mutta sitten tosiaan, sit kun on näitä jo tämmöisiä niin kuin yläkoululaisia ja lukiolaisia, jotka alkaa kuunnella niin kuin laajemmin musiikkia, ne etsii sitä omaa lajia, mitä ne haluaa tehdä, mitä ne haluaa kuunnella, mitä ne haluaa niin kuin toisten kanssa ehkä vähän niin kuin omien opintojenkin ulkopuolella treenata, niin sen ikäisille just tällaiset vierailut on kyllä kullanarvoisia. Ja nyt kun tästä Marsista on ollut puhetta, niin Marsihan oli meidän orkesterin kanssa tuolla hankihönkäysleirillä Varkaudessa pari vuotta sitten, niin kyllä sitä muistellaan vielä niin kuin jälkeenpäin, että Marsi Nyman johti Puhallin orkesteria ja niin kuin tavallaan, että miten erilaista se oli, että miten ne biisit oli arrattu ihan eri lailla ja miten hänen opetustyylinsä oli niin kuin ihan erilainen kuin kaikilla muilla kapellimestareilla, jotka oli sinne eteen sitä ennen mennyt, että kannattaa jyrkästi tällaista, että sitten tuodaan kyllä niitä nuorten ja lastenkin eteen tai pyydetään tai näin, niin sieltä saadaan kyllä ihan uudenlaista virtaa. No mitäs Tuure, sä oot ihana, kun oot mukana siellä. No, mitä sulle tulee tästä mieleen? Terve, mä en olekaan vielä sanonut mitään, mutta mun mielestä tämä jotenkin nyt tämä, mitä äsken puhuitte, niin summaa aika hyvin yhteen just ton, että siitä olisi kyllä hyötyä, että olisi niitä saleja, kun on ympäri Suomea, ne sais enemmän tukea, sitten olisi kiertuetoimintaa. Koska mä luulen, että aika moni muusikko on kiinnostunut kuitenkin just tämmöisestä ruohonjuuritason työskentelystä. Niin kuin, no rundeilla on tietysti aina, jos on välipäiviä, sana vähän siitä kiinni, mutta kyllä niitä välipäiviä helposti tulee. Ja kaikki tämmöinen niin kuin yhdistyy siinä, että se kulttuuri vankistuu. Ja mä luulen, että tuon vienninkin kannalta, niin just se vaikka pop-musa, kun on afroamerikkalaista musa, niin puhun tietysti vähän nyt ehkä Siviksen jatso-osaston johtajan suulla, mutta hän sanoo usein, että tämä professorin suulla, että kun Ruotsissa, vaikka on asunut kuitenkin enemmän tämmöisiä niin kuin hyviä jazz-muusikkoja, niin sen takia siellä se kulttuuri on aikaisemmin kehittynyt. Et siellä on ollut esikuvia historiassa aikaisemmin, niin sama juttu, että niitä esikuvia tarvitaan, että se kulttuuri kehittyy. Nämä kaikki, ainakin nämä kolme teemaa liittyy aika selkeästi yhteen mun mielestä. Kyllä, kiitos Tuure hyvästä
ajatuksesta. Mulle tuli siis sellainen mieleen tästä, että voisiko olla niin, että semmoiset, no Robinin nimi mainitaan, niin sanotaan Robin-tyyppiset hahmot suomalaisessa musiikkikentässä, että ne menee siellä siinä omassa työputkessaan ne agentit, mutta jos niille joku taho, onko se Kaisa sitten vai kuka se on, niin ehdottaisi, että hei, että luodaan tällainen systeemi, että kun teillä on kiertueen välipäiviä, niin entäs te tapaattekin paikallisia musiikin harrastajia? Tuolla on tuollainen musaleiri, Robin pamahtaa 3 tunniksi sinne kertomaan, minkälaista on laulaminen. Että ei sillä tarvitse viikkoa olla. Että mä luulen, että siinä olisi semmoista kehitettävää, ja nuoret älykkäät ihmiset, sukupolvi sukupolvelta älykkäämpiä siltä tuntuu, niin nehän voisi innostua tällaisesta kaikissa musiikin tyylilajeissa. Kaisa. Joo, hyvä idea, mutta mä haluan ottaa yhden tämmöisen koronan hyvän puolen tässä esille. Ja se on se, että niin kuin faniuden merkitys on noussut tosi paljon. Just tämän tyyppisen yhteydenpidon, koska artistit tekee Insta-liveä ja niillä on erilaisia sosiaalisen median kanavia, jossa niin kuin sä saat jotenkin paremman yhteyden siihen idoliisi tai johonkin muuhun. Se on ikään kuin lähempänä, se puhuu sulle jonkun Insta-liven kautta, kyselee, sä voit kysyä kysymyksiä. Ja tavallaan niin kuin se fanin ja idolin yhteydenpito on käynyt niin kuin selkeämmäksi, se tulee lähemmäksi. Ja että esimerkiksi fanituotteiden myyntihan on niin kuin pysynyt aika ennallaan. Ja mä toivon, että tämä on sitten myöskin niin kuin positiivinen kehitys. Eikä tämä ole mikään poppipuolen esimerkki. Siis, että meillä on monissakin genreissä on erilaisia niin kuin tapoja, miten on tultu niin kuin lähemmäksi yleisöä sitten esimerkiksi sosiaalisen median kautta. Tämmöinen huomio vaan tässä, vaikkei se toki live-kokemusta. Minna-Maria ja Maria. Tuossa vaan nopeasti tuli mieleen, kun Jaakkoa tässä katselen, niin kyllä niin kuin Kuusiston veljetkin tuolla Itä-Helsingin perukoilla on kauhean, ne on aika staroja, täytyy sanoa. Eli veljensä Pekkakin, kun kävi kerran pyörähtämässä siellä ihan sen takia, että tarvittiin pikkuviulisteja tuonne Kansallisteatterin lavalle hänen kanssaan tekemään yhtä pikkujuttua, niin mä tiedän, että sitäkin asiaa muistellaan vielä pitkään. Eli mä näkisin, että ei siihen niitä papukajoja ja parotseja tarvita ollenkaan, että me nämä suuret starat saadaan tekemisiin näiden lasten ja nuorten kanssa, vaan mä luulen, että siinä on pitkästi myös se, että kyllä se tahdotaan myös muistaa se, että mistä on lähtenyt liikkeelle. Ja mä tiedän, Jukka hoitaa Huittisissa ihan valtavan hienosti Huittisten hullu puhallustapahtumaa. Ja jos nyt ajattelee vaikka Raumaa, josta mä oon itse kotoisin, niin siellä 100 sinfonia soi varsin mallikkaasti silloin alkuvuosina. Se on edelleen voimissaan tämmöinen yhteistyöhässäkkä ja Hannu Lintusen siellä sitten polkas käyntiin ja sitten muut kapellimestarit ovat olleet myöskin sitten kortensa kantanut siihen kekoon, joka nimenomaan tarkoittaa sitä, että niillä innostetaan näillä tämmöisillä toimilla, että se stara kautta kuuluisuus, miten niitä nyt halutaan sitten ilmaista, niin tulee sinne paikkakunnalle niiden lasten luo. Se on ehdottomasti äärettömän tärkeää. Että kaikki toimet sitä varten, että mistä ne lapset saa motivaatiota, että miksi mä tätä soitinta soitan ja harjoitan joka päivä ja näin, niin silloin kyllä omat merkityksensä, että elämyksiä pitää antaa niille, varsinkin koska tämä systeemi on niin hirveän hyvä. Se kantaa vauvasta vaariin, niin kuin tiedetään. Jaakko ja Maria. Joo, tässä on ollut hyviä puheenvuoroja, enkä ehkä niinkään kommentoi yksittäisesti mitään niistä, mutta minulla oli pakko ottaa tässä pieni puheenvuoro kuitenkin ehkä vähän tämmöisellä niin kuin henkilökohtaisella tatsilla, että just niin kuin Minna-Maria tuossa mainitsi tämän kyllä pelottavan monta vuotta sitten olleen oppilassuhteeni tuonne Itä-Helsingin musiikkiopistoon ja totta kai sekin opisto on ollut monella tapaa silloin toisenlainen kuin se on tänä päivänä, mutta yhtä kaikki valtavan tärkeää ja nopeasti ja tehokkaasti kasvattavaa oppia siellä sain ja muistelen kaikkea lämmöllä, erityisesti Geesaa, joka sitten viuluopettajana siinä meillä molemmilla, myös Pekalla oli monta vuotta. Ja näin, että oikeastaan aika hauskaa, että tähän lähetykseen
osuit sekä sinä Minna-Maria että Maria Rantasalmelta sitten, koska vaikka itselläni ei ole niin kuin aiempia siteitä sinne päin, niin pakko tässä kuitenkin mainita. Oli ihan mahtava kuunnella tätä sun esittelyä siitä tuo upeasta toiminnasta, mitä siellä on. Mun puoliso on Rantasalmen kasvattaja. Hän on sanonut monta kertaa, että jos ei olisi osunut kasvamaan Rantasalmella, niin tuskin olisi päätynyt musiikkialalle töihin. Että se on ollut, nämä voi olla monella tapaa vaikuttavia ja merkittäviä asioita. Ja se on kyllä, nämä molemmat esimerkit tässä, mitä meillä on tämän illan lähetyksessä, niin on osoituksia siitä, että kyllä tämä on semmoinen iso, tämä kasvatus, järjestelmä kaikkineen, mitä meillä on, niin se on yksi meidän isoja ylpeyden aiheita ilman muuta tässä maassa. Joo, Maria täällä vähän komppaa Jaakkoa ja Minna-Maria, eli ihan oikeastaan samasta asiasta niin kuin itselleni nousi toi ajatus, että jos tätä YouTubea nyt seuraa esimerkiksi siellä tämmöisiä musiikinopettajia tai kapellimestareita, jotka työskentelee musiikkioppilaitoksessa, niin rohkeasti vaan ottaa yhteyttä niin kuin niihin artisteihin. Et esimerkiksi Jaakko on tulossa meille Ruskatröötä-tapahtumaan johtamaan puhallinorkesteria, ja sitä kovasti odotetaan, että niin kuin, täällä on fanit jo valmiina Jaakolle, niin kuin, kymmenet sadat odottaa häntä tänne saapuvaksi. Ja tietenkin voi olla sitten semmoinen artisti, johon on vähän vaikeampi saada yhteyttä, mutta kyllä ne keinot sitten aina löytyy, ja artistit on suhtautunut tosi positiivisesti kaikki, jota on pyytänyt tämmöisiin koulutustapahtumiin, että ei kun vaan rohkeasti yhteyttä ottamaan, niin ihan varmasti saadaan koulutusta. Kiitoksia, Maria. Hei, hyvät ystävät, tässä on istuttu yli puolitoista tuntia ja valtavan isosta musiikkipuusta parilla oksalla, tuhansista oksista käyty hetki keikkumassa, ja oli tosi kiva, että kaikki läksitte tähän mukaan, ja hieno vaihtaa ajatuksia, ja tässä vaiheessa tuolla on näkynyt toi yläkulmassa toi JTV, niin mä haluan kiittää, eli JTV on haminalainen televisioyhtiö, ja sen toimitusjohtaja Juha Lampikari on pitänyt tätä korttitaloa pystyssä, eli me ollaan kaikki eri paikkakunnilla, ja sitten tätä striimataan vielä eri paikkakunnalta, ja niin tämä on vaan pyörinyt, että tämä ei jää tähän, tähän toimii. Valtavan suuri kiitos teille kaikille. En sano tähän mitään sellaista loppulausumaa, meidän pitäisi ekana rauhassa miettiä kameroiden ulkopuolella, että ollaanko me kaikesta samaa mieltä, ennen kuin tekisi loppulausuman, niin siksi en sitä sano, mutta oli tosi kiva keskustella, ja henkilökohtaisesti kiitän teistä jokaista, että tulitte mukaan tähän, ja mitä parhainta tammikuun, helmikuun jatkoa. Hyvänä aika hypättiin helmikuun puolelle. Pidetään huolta musiikkielämästä ja työnnetään näitä asioita eteenpäin. Moi moi kaikille. Moi moi. Moi moi.